Hyvää iltapäivää ja hyvää valtakunnallista lääkehoidon päivää. Toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi webinaariin kohti turvallista arkea, tutkittua tietoa koronarokotteesta. Turvallista ja normaalia arkea me todellakin kaipaamme enemmän kuin mitään tällä hetkellä. Olen Annika Koivisto THL:stä ja toimin tässä webinaarissa vetäjänä. Webinaarin tavoitteena on antaa tietoa koronarokotteiden turvallisuudesta ja tukea erityisesti kuulijoita, jotka pohtivat rokotetta. Webinaari on tosiaan valtakunnallisen lääkehoidon päivän päätapahtuma ja THL on järjestänyt sen tiiviissä yhteistyössä potilasjärjestöjen, sosiaali- ja terveydenhuollon organisaatioiden ja lääkealan toimijoiden kanssa. Kiitos yhteistyöstä. Ennen kuin siirryn käytännön asioihin ja varsinaiseen ohjelmaan, annan puheenvuoron Tarja Pajuselle potilas- ja asiakasturvallisuuden kehittämiskeskuksesta. Ole hyvä, Tarja. Hyvää iltapäivää kaikkien puolesta ja hyvää lääkehoidon päivää, jonka tarkoituksena on järkevän lääkehoidon edistäminen. Lääkehoidon päivää on vietetty vuodesta 2012 ja se on aloitettu silloisen sosiaali- ja terveysministeri Paula Risikon aloitteesta. Ensimmäisen päivän tavoitteena ja itse asiassa kaikkien päivien tavoitteena on ollut rohkaista lääkkeiden käyttäjiä kiinnittämään huomiota lääkehoitonsa, kannustaa ammattilaisia ottamaan asia puheeksi ja neuvomaan. Eli lääkkeen käyttäjän osallisuus varmistaa lääkehoidon onnistumisen. Lääkehoidon päiviä on suunniteltu Fimean koordinoimassa kansallisessa lääkeinformaatioverkostossa ja siellä sen työryhmässä. Verkosto on toteuttanut päivän tapahtumia, itse päivän suunnittelua ja sen viestintää. Ja kuten sloganimme on ollut, niin valtakunnallisesti suunnitellen ja paikallisesti toteuttaen. Eli itse päivän suunnittelu on tapahtunut täällä verkostossa, mutta toteutus on tapahtunut paikallisesti yhdistyksissä, terveydenhuollossa, sairaaloissa, kouluissa, oppilaitoksissa ja niin edelleen. Ja tässä näette kuvana esimerkiksi siitä, mitkä teemat jokaisessa lääkehoidon päivässä on ollut. Ja kuten näette, lääkkeen käyttäjän lääkehoidon turvaaminen ja kehittäminen on jokaisessa päivässä ollut se keskeinen tekijä. Tänään vietetään korona-ajan lääkehoidon päivää ja sen tarkoituksena, kuten Annika tuossa toi esiin, niin on tuoda ja lisätä tietoisuutta tästä koronarokoteasiasta. Lääkehoidon päivän suunnittelua on toteuttanut työryhmä, joka on koostunut niistä toimijoista, jotka lääkeinformaatioverkoston toimijoina on olleet ja päivää aikaisemmin tai sen tapahtumia toteuttaneet. Lääkehoidon tietoutta löydätte tähän päivään liittyen muun muassa Facebookista Tunne lääkkeesi -sivulta, jossa on muutenkin paljon hyvää tietoutta lääkehoidosta lääkkeen käyttäjillä. Miten jatkossa toimimme, niin me haluamme tällä tulevalla strategiakaudella, lääkeinformaation strategiakaudella, myöskin tätä päivää jatkossa toteuttaa. Fimea onkin järjestämässä 22.4. avoimen keskustelutilaisuuden siitä, kuinka tätä lääkehoidon päivää järjestetään tulevaisuudessa. Ensi viikolla Fimean sivuilla avataan verkkouutinen ja ilmoittautuminen tähän keskusteluun. Tervetuloa kaikki mukaan. Tässä näette hyvän kuvan ja kattauksen siitä, minkälaisia toimijoita tässä verkostossa on ollut ja tätä päivää toteuttamassa. Tässä on vain ne toteuttajat, jotka on ollut mukana tämän vuoden toteuttamisessa. Ja vielä viimeiseksi. Potilas- ja asiakasturvallisuuden kehittämiskeskus on tuottanut tänä lääkehoidon päivänä etävastaanottovideon ja siihen liittyvän muistilista. Etävastaanottot lisääntyvät ja niiden tueksi tarvitaan opastusta ja muistutusta siitä, miten valmistautua siihen päivään parhaalla mahdollisella tavalla. Ajantasainen lääkityslista on se asia, jolla jokainen meistä voi valmistautua tähän etävastaanottotilaisuuteen. Ja se on tuotu myöskin tässä muistilistassa esiin. Videon ja muistilistan löydätte muun muassa potilas- ja asiakasturvallisuuden kehittämiskeskuksen verkkosivuilta.
Kiitos paljon. Kiitos paljon, Tarja. Tosiaan vielä ennen varsinaista ohjelmaa tämän alustuksen jälkeen, niin kerron muutamia käytännön asioita. Eli tämän webinaarin puheenvuorot on pyritty rakentamaan sillä tavalla, että ne vastaisivat itsessään mahdollisimman hyvin niihin kysymyksiin, mitkä eniten siellä askarruttaa koronaan ja rokotteisiin liittyen. Teillä on kuitenkin mahdollisuus esittää koko webinaarin ajan kysymyksiä tässä keskustelukentässä olevaan kenttään. Valitettavasti kysymyksiä saattaa tulla paljonkin, emmekä niihin kaikkiin ehdi vastata, mutta pyrimme kuitenkin vastaamaan sitten vasta kaikkien puheenvuorojen päätteeksi. Mainitsen vielä senkin, että tästä webinaarista tosiaan tehdään tallenne, joka tekstitetään suomeksi ja ruotsiksi ja on 26.3. eteenpäin katsottavissa THL:n YouTube-kanavassa. Mutta vihdoinkin päästään itse asiaan, eli toivotan teille kaikille oikein antoisaa webinaaria. Annan ensimmäisen puheenvuoron kentän äänille. Eli mikä siellä kentällä sitten pohdituttaa rokotteenottajaa? Meillä on kertomassa kentän kuulumisia Laura Tuominen Logic Diabetesliitosta ja Tuula Ylisaukko-Oja Pellon terveyskeskuksen kotisairaanhoidosta. Ole hyvä, Laura. Kiitoksia, Annika. Jaan täällä esityksen. Näkyykö? Nyt näkyy. No niin. Tosiaan oikein hyvää lääkehoidon päivää myös minunkin puolestani. Ja tervetuloa tähän webinaariin. Mun nimi on Laura Tuominen Loosits ja työskentelen Suomen Diabetesliitossa sosiaali- ja terveyspoliittisena asiantuntijana. Olen saanut tähän webinaariin semmoisen mielenkiintoisen aiheen kuin mitä rokotteen ottaja pohtii. Ja lähestyn tätä asiaa nyt sitten diabetesta sairastavien, mutta myös vähän laajemmin pitkäaikaissairaiden näkökulmasta ja sen palautteen perusteella, mitä meille on järjestöömme tullut tässä vuoden aikana, kun koronan kanssa on eletty. Ensin haluaisin vähän taustottaa tätä rokotekeskustelua siitä näkökulmasta, että minkälaista on ollut diabetesta sairastavien ja muiden pitkäaikaissairaiden arki nyt korona-aikana. Me ollaan tosiaan vuoden verran tämän asian kanssa jo eletty ja melkein yhtä kauan on saatu kuulla, että ollaankin riskiryhmää. Eli tiedetään, että diabetes altistaa vakavalle koronavirustaudille ja tämä tietohan voi tuntua ja tuntuukin aika ahdistavalta myös muista pitkäaikaissairaista kuin diabetesta sairastavista. Ja toisaalta erityisesti pitkäaikaissairauksien kohdalla tämmöinen säännöllinen tuki ja seuranta terveydenhuollosta on tärkeää, mutta myös tuki, mitä saadaan vertaisilta, toisilta sairastavilta ja ystäviltä, läheisiltä ja nekin kontaktit on olleet vähän vähissä. Diabetes on erityisen omahoitoinen sairaus. Diabetesta sairastava tekee useita hoitopäätöksiä päivän aikana, toteuttaa lääkitystään, ruokavaliotaan, verensokerin seurantaansa hyvin itsenäisesti ja siinä tukea tarvitaan. Mutta kuitenkin nyt on sitten jouduttu pärjäämään aika lailla yksin, tavallistakin enemmän omin avuin siinä arjessa ja jonkun verran tiedetään syntyneen myös hoitovelkaa ihan siitä, että on vastaanottoja saatettu perua, ihmiset itsekin niitä voivat peloissaan perua. Ja sitten toisaalta tässä on myös paljon alueellista eroa, eli joillakin alueilla, kun on epidemiatilannekin ollut erilainen, niin siellä on jouduttu turvautumaan vähän rajumpiin toimenpiteisiin. Ja tämä ei ole mikään pieni porukka, minkä asioista puhutaan, eli pelkästään diabetesta sairastaa Suomessa noin 500 000 ihmistä, ja jos ajatellaan pitkäaikaissairaita henkilöitä, niin tulee miljoonien suomalaisten porukka, jolle tämä korona-arki on ehkä perusterveitä ihmisiä vielä enemmän ollut koettelevaa. Mutta minkälaisia asioita ihmiset sitten pohtii? Jos miettii tätä taustaa, mitä äsken kerroin, niin siinä ehkä tulee hyvin sitä taustotusta sille, että miksi myös rokotukseen saattaa huolia ja kysymyksiä liittyä. Ja tietysti korona itse sairautena aiheuttaa kysymyksiä paljon ja niitäkin meille tulee, mutta rokotuksista niin erityisesti kysytään rokotusjärjestyksestä ja sitten näiden käytettävien rokotevalmisteiden tehosta ja turvallisuudesta.
Ja rokotusjärjestyksessä korostuu erityisesti se, että miksi on päädytty mihinkin rokotusjärjestykseen, miksi tietynlaiset ihmiset saavat rokotuksen minua ennen. Diabetesta sairastavilla paljon on herättänyt huolta ja kysymyksiä se, että miksi esimerkiksi lääkehoitoinen tyypin 2 diabeetikko saakin tyypin 1 diabeettista sairastavaa ennen oman rokotteensa. Ja tässä tarvitaan paljon sellaista luottamusta myös siihen lääketieteelliseen tietoon, mitä meille annetaan, että voidaan niin kuin hyvillä mielin sitä omaa rokotusvuoroa odottaa. Toisaalta moni pitkäaikaissairas on myös monisairas, voi olla esimerkiksi diabeetikoilla lisäksi sydänverisuonitauteja ja muuta ongelmaa. Ja sitten saatetaan miettiä sitä, että voidaanko minun kohdalla soveltaa yksilöllistä harkintaa, voisinko päästä tällä sairauskuormallani tietyllä tapaa jonon ohi, voisiko mun oma lääkäri auttaa tässä asiassa. Ja toisaalta moni kantaa huolta läheisistään ja siitä, että itse riskiryhmään kuuluvana saa rokotuksen, mutta koska se läheinen sitten sen rokotuksen saa. Ja käytettävistä rokotevalmisteista puhutaan paljon ja kysytään paljon. Ylivoimaisesti suurin huoli on tietysti se, että kuinka turvallinen se rokote minulle on. Miten voi olla mahdollista, että näin nopeasti on kehitetty näin monta eri rokotetta ja uskallanko sen ottaa? Toisaalta sitten kun on tiedossa se, että meillä on erilaisia rokotevalmisteita, niin niiden tehokkuutta vertaillaan ja pohditaan. Jos tietää esimerkiksi olevansa saamassa sellaista rokotetta, jonka tehoon ei yhtä lailla luota, niin siinä kohtaa moni saattaa miettiä, että otanko sitten sitä rokotetta ollenkaan. Ja sitten kun on kysymys lääkehoitoisista sairauksista ja on ihmisiä, joilla on perussairauksia, niin mietitään paljon sitä, että miten se rokote vaikuttaa minun perussairauteni hoitoon. Tuleeko siitä joitakin kielteisiä lisäyhteisvaikutuksia, kun otetaan rokote ja on muutenkin aika laaja arsenaali ehkä niitä lääkkeitä käytössä. Ja ihan yleisesti haittavaikutuksista puhutaan paljon ja ollaan huolissaan. Ja tämä keskusteluhan on nyt äärimmäisen ajankohtainen ja varmasti saadaan tämän webinaarin aikana siihen myös hyviä näkökulmia. Kaiken kaikkiaan tämä asia kilpistyy sellaiseen asiaan, että kuinka turvassa minä olen, kun otan tämän rokotuksen. Ja nyt kun tässä on eletty tämmöisessä hyvin epävarmassa, epätyypillisessä tilanteessa jo pitkään, niin saattaakin näyttää siltä, että tämä rokote onkin ikään kuin uusi uhka eikä ratkaisu tähän ongelmaan. Ja ihmisillä on tosi paljon tarvetta tiedolle, mutta tietoahan meillä on saatavilla ja se on kaikkien saatavilla aika hyvin esimerkiksi verkossa. Niin se mitä nyt kaivataankin on tämmöistä ymmärrettävää tietoa, jäsenneltyä tietoa ja luotettavaa tietoa. Ja itse ajattelen niin, että tässä luotettavuuden näkökulmassa tärkeää on myös, että kerrotaan se mitä ei vielä tiedetä. Meillä on paljon asioita, mistä tiedetään, mutta paljon on vielä sellaista, mitä ei tiedetä, ja avoin keskustelu ja avoin tiedotus kyllä synnyttää luottamusta. Haluaisin vielä tuoda esiin, että myös järjestöt ovat tätä tietoa tuottaneet ja koonneet erityisesti omien kohderyhmiensä ja edustamiensa sairausryhmien näkökulmasta arjen tueksi. Ja esimerkiksi www.diabetes.fi-sivulla on usein kysyttyä koronaviruksesta ja diabeteksestä palsta, joka on viime keväänä ollut erittäin suosittu. Yli 20 000 kävijän vauhdilla siellä kuussa mentiin. Tällä hetkellä vähän maltillisemmissa luvuissa, mutta tätä sivua päivitetään aina tarpeen mukaan. Ja jos siellä on erilaisia sairauksia sairastavia linjoilla, niin kannattaa kysyä sieltä omastakin sairausryhmää edustavasta järjestöstä neuvoa. Kun tätä asiaa mietin, niin jotenkin tässä on sellainen mittakaavan paradoksi, ristiriita siitä, että meillä on maailmanlaajuinen pandemia, maailmanlaajuinen kriisi, jota nyt ratkotaankin sitten hyvin vahvasti kuitenkin yksilötasolla. Eli yksilöt kokevat varmasti myös tämän vastuunsa aika musertavanakin välillä. Ja toisaalta tämä koronarokotus on yksi tapa edetä kohti sitä normaalimpaa arkea, mutta ei välttämättä yksin riitä. Eli jokaisella se vastuu koronaturvallisesta käyttäytymisestä jatkuu myös rokotuksen jälkeen. Tässä vaaditaan kärsivällisyyttä, kykyä sopeutua muuttuviin tilanteisiin ja jaksaa tämmöistä
epätyypillistä tilannetta. Ja tätä taustaa vasten jokainen sitten pohtii sitä omaa rokottautumistaan. Ja korostaisin sitä, että jokaisella päätöksellä ottaa rokote tai olla ottamatta rokotetta, niin on merkitystä tässä kokonaisuudessa. Ja se, mitä ihmiset kaipaavat, on tietoa tämän päätöksen tueksi. Ja sitä tässäkin webinaarissa nyt sitten tarjotaan. Ja toivottavasti onnistutaan vastaamaan kysymyksiin hyvin. Kiitoksia omasta puolestani. Kiitos Laura erittäin puheenvuorosta. Entäs tänne kohdassa kuuluviin. Meillä on sitten vielä tuolla vetulossa oli sankojen päässä Tuula Ylisaukko. Hän on sairaanhoitaja siellä kotisairaanhoidossa. Vähän poikkeuksellisesti otetaan hänet tähän mukaan nyt puhelimen kautta ja laitetaan tämä puhelin tähän kaiuttimen viereen. Että pahoittelen, jos äänenlaatu ei ole nyt kauhean hyvä, mutta joudumme nyt menee teknisistä syistä tällä tavalla. Olen Tuula. Ylisaukko ja Tuula tässä. Hei. Kuuluuko minun ääni nyt täältä Pellosta? Että hyvää lääkehoidopäivää teille kaikille. Eli olen täällä Pellossa kotisairaanhoidossa sairaanhoitajana. Ja meillä on, Pellohan on täällä Torniojoki-Laaksossa tämmöinen pieni kunta Ruotsin rajalla. Ja meillä on tämmöinen erikoinen tilanne nyt koronan vuoksi, että tuo raja on suljettuna. Ja tästä koronasta, miten meillä on selvitty, niin voin vähän sitä kertoa tässä. Ja meillä on ollut tosi pitkään hyvä tilanne. Koronatapauksia on ollut tosi vähän ja aivan tämmöisiä yksittäisiä, vaikka naapurikunnissa ja Ruotsissa on ollut korona, niin meillä on ollut niin hyvä, mutta en ole silti olleet turvassa, että kyllä minäkin sitten olen joutunut siihen päätökseen tulleen, että mekin olemme vaarassa, että meillä oli tässä semmoinen pieni epidemia, joka on nyt niin toivottavasti hallinnassa. Ja meillä nämä koronarokottamisesta huolehtii neuvolassa terveydenhoitajat ja rokottaminen on tietysti niin suoritettu tämän THL-rokotussuunnitelman mukaisesti ja rokotteita on saatu kuntaan niin pikkuhiljaa ja se on ollut toisaalta niin semmoinen hyvä asia, niin kaikki rokotteet on pystytty pistämään sitä mukaan, kun rokotteita on saatu. Ja sitten meillä on lisätty resursseja, että nyt on esimerkiksi tänne neuvolaan tai palkattu sairaanhoitaja auttamaan tässä rokottamisessa ja vastaamaan rokotepuhelimeen, että on tämmöinen rokottelinja, puhelinlinja laitettu uusi ja ohjattu kuntalaiset, että siihen voi soittaa. Ja vaikka on pienestä kunnasta kysymys, niin toista sataa puhelua voi päivittäin tulla siihen, että kysytään koronasta. Ja Pellon kunta on kauhean hyvin tiedottanut kyllä näistä koko korona-ajan niin omilla sivuillaan ja somessa ja sitten kotiin jaettavilla tämmöisillä tiedotteilla, että miten toimitaan. Ja yli 80-vuotiaille on soitettu ja sitten näille muut on ohjattu soittamaan tähän koronapuhelimeen ja varmaan se aika siihen. No, tuolla kotikäynnillä kun on käyty niin asiakkaat on tieten olleet hyvin ymmärrän ja olleet innoissaankin siitä, että rokote tulee ja odotan sitä rokotetta. Että varsinkin alussa kysyttiin, että koska minun vuoroon saadaan rokote. Ja varsinkin sitten, kun ensin oli, että yli 80-vuotiaat rokotettiin ja sitten alle 70-vuotiaat riskiryhmäläiset, niin hämmennystä tieten aiheutti, että koska on nämä 70-79-vuotiaat vuorossa. Että nyt tietenkin on parempi tilanne, kun rokottaminen rokotettuja on enemmän ja tiedostaminen on ollut parempaa. Moni olisi sitten tieten halunnut, että rokote käydään kotona pistämässä, että meilläkin on kotisairaanhoissa ollut aina, että influenssarokotteet on pistetty asiakkaille niiden kotona samalla käynnillä, kun on pukkikäynnit tehty, niin nyt on ihmetelleet, että miksi he ei saa kotona sitä koronarokotetta. Ja meillä on tietenkin joutuneet sitä perustelemaan, että tämä koronarokote on erityyppinen kuin influenssarokote, että siinä on se säilyvyys ja kuljetus ja sitten, että sitä ei vain mene hukkaan ja siihen olisi tarvittanut resurssia enempi olla, että olisi pystytty kotona antamaan. Ja on tietenkin kerrottu, että neuvolan henkilökunta huolehtii rokottamisesta. Ja niille, jotka ei pääse neuvolaan menemään, niin
on yritetty järjestämään, tai järjestetään, että kotona pistetään tämä rokote. Eli suurin osa näistä yli 80-vuotiaista on käynyt neuvolassa. Monilla on ollut niin kuin vaikeaa tietenkin, meidänkin asiakkaista, niin kuin vaikea se kulkeminen, ei välttämättä ole omaisia eikä tuttuja, jotka käyttäisi täällä rokottamisesta, eikä meillä ole näitä joukkoliikenneyhteyksiä. Ja on osa kysynyt tietenkin, että voiko sitä Kela-kyytiä käyttää, kun menee rokotuskäynnille, rokotuksessa käymään. Ja osa on tietenkin omaiset käyttäneet ja osa on sitten ollut, että kotipalvelu on joutunut lisäämään resursseja sinne, että on avustanut ihmisiä taksimatkalle. No sitten on tietenkin moni on ajatellut, että hän saisi rokotteen samalla, kun käytiin vastaanotolla. No ei välttämättä ole ollut niitä rokotteita silloin saatavilla. Että näissäkin on toisaalta ollut niitä turhia käyntiäkin sitten. No sitten omaisia on huolestuttanut, että kun on soitettu yli 80-vuotiaille, että yli 80-vuotiaille näille dementoitun heille, että miksei ole soitettu heille, näille omaisille, että on saattanut mennä siinä se hukkaan se aika. Ja tietenkin tämmöiset normaalit järjestyskysymykset on pohittanut, että miksi naapuri on saanut rokotteen ja vien ole saanut rokotetta, että minkälainen aakkosjärjestys on vai onko minut unohdettu. Ja sitten on tietenkin sitä mietitty kanssa, että miksi ikäihmiset rokotetaan ensin, että olisiko joku muu järjestys ollut parempi. No huolia on tieten ollut asiakkailla. Ja varsinkin silloin oli se alkoi huolestuttavaa tietenkin, että kun oli ensimmäinen rokote pistetty ja ensin oli ohje, että toinen pistetään 4 viikon päästä, niin se sitten muuttuikin 12 viikon päähän. Niin vähän mennessä aiheutti tietenkin, että mikä homma tämä on, että riittääkö rokotetta, pistetäänkö samaa rokotetta ja onko se tehokas se rokote. Ja sitten kun oli useampaa rokotetta tuli, niin että onko nämä kaikki yhtä tehokkaita, että onko nämä tehokkaita yleensä, nämä auttaako rokote yleensäkään. Ja sitten tietenkin nämä perinteiset, että minkälaisia oireita voi tulla, että koska pitää olla huolissaan ja sitten voiko rokotetta pistää, että kun mulla on näitä sairauksia, niin ne huolettaa niin kuin ikäihmisiäkin. Ja tietenkin se, että uskallanko ottaa rokotetta ollenkaan, mikä jos siihen kuolee ja saa vakavia oireita. Ja nyt varsinkin, kun on tämä AstraZeneca ollut, niin se on vielä lisännyt tätä huolta. No, mitä tuolla kotikäynnillä on käynyt, niin harva on ollut semmoinen, että sanon, että hän ei ota rokotetta. Joku on saattanut pitempään miettiä, että ottaako rokotteen. Ja, no sitten on suurin osa on ollut ja ollut kauhean mukava niin kuin nähdä, että no, ihmiset on olleet kauhean niin kuin tyytyväisiä ja semmoisia uskovat siihen niin kuin parempaan tulevaisuuteen, että se toivo elää, että se koronarokote sitten niin kuin auttaa. Että yksikin sanoo, että otan rokotteen, vaikka en siihen usko, mutta en halua, että häntä syytetään siitä, että korona leviää. Sitten on moni, joka ei ole missään tapauksessa halunnut ottaa influenssarokotetta, niin on haluaa, että hän ottaa sen koronarokotteen. Ja sitten ihmiset on olleet kauhean tyytyväisiä, kun ne on saaneet sen rokotteen ja odottavat, että saavat toisen rokotteen. Ja sitten kun on tullut sen toisen rokotteeseen se aika, niin se on ollut kauhean iloinen asia. Ja eilen yksi mummo kertoi, että minkähän rokotuksen ne pisti, että kun hän on ollut niin pirteä ja hyvinvoiva sen rokotuksen jälkeen, että innolla siinä odotti, että saapi sitten sen toisen, että tämä on niin hyvä asia, että kehuu kovasti. No kiitoksia. Tässä oli sitten minun Tellon terveiset, että toivotaan parempaa tulevaisuutta. Kiitos paljon Tuula sieltä pohjoisen kuulumisista. Tosiaan siis Laura ja Tuula, on hienoa, että toitte tänne tätä kentän ääntä. Ja tosiaan paljon niitä kysymyksiä, mihin varmaan saadaan tänään nyt sitten vastauksia, että meillä on täällä huikeita asiantuntijoita paikalla. Ja nyt mä pyytäisinkin tänne sitten
Fimean ylilääkärin Maija Kaukosen, joka toimii myös teholääkärinä siellä Meilahdessa COVID-potilaiden parissa. Ole hyvä, Maija. Kiitoksia puheenvuorosta. Joo, ja tosiaan mä olen siis päätökseni. Mä olen Fimeassa, mutta viime keväänä, kun täällä Etelä-Suomessa HUS-piirissä COVID-pandemia oli pahimmillaan, niin mä jäin 8 kuukaudeksi virkavapaalle Fimeasta ja menin sitten Meilahden teho-osastolle yhdelle näistä ylimääräisistä teho-osastoista kliiniseen työhön. Ja nyt sitten myöskin tänä keväänä niin täällä pandemia on lähtenyt pahentumaan ja paineet siirtyä. No niin, eli sitten jos päästään aloittamaan. Joo, tosiaan viime keväänä olin pari kuukautta ihan päätoimisesti töissä ja tänä keväänä nyt pandemia täällä pääkaupunkiseudulla pahenee ja olen ensimmäisiä vuoroja käynyt jo tekemässä siellä ja riippuen siitä, miten tämä tilanne tästä kehittyy, että pystynkö pysymään Fimeassa töissä vai pitääkö siirtyä ihan tuonne ihan akuutisti henkiä pelastamaan. Mä puhun teille koronavirusinfektioista, minkälainen tauti se on, minkälainen mä oon toki tehohoitolääkäri, näytän teille sitä tehohoitolääkärin näkökulmasta, mutta myöskin ehkä siinä näkökulmassa, että minkä vuoksi rokottaminen kannattaa. Ihminenhän ei jaksa määräänsä enempää pelätä ja nyt on vuosi pelätty tätä koronavirusinfektiota ja nyt sitten ehkä pelko on siirtynyt enemmän siihen, että pelätään rokotteita, mutta mä yritän vakuuttaa teitä kuitenkin siitä, että ihan niin suuri mörkö ne rokotteet eivät ole, että kyllä se paha mörkö edelleen on tämä koronavirusinfektio. Eli näissä kuvissa, mitä mä tässä nyt esitän, tuossa vasemmalla ylhäällä esitetään juuri sitä, että koronaviruspartikkeleita, kun liikkuu ilmassa, niin ne päätyy suun tai nenänieluun tai nenän kautta tuonne nenänieluun, jossa sitten ne lähtevät lisääntymään. Ja tämähän johtaa siihen, että suuri tai osa, erityisesti nuoret, voivat olla viruksen kantajia tietämättään, eivät missään vaiheessa saa minkäänlaisia oireita, ovat hyvävointisia, mutta tartuttavat ympäristöänsä. Sitten tulee muita ihmisiä, jotka alkavat saada oireita. Ja oireita sitten voi tulla lievempiä tai vaikeampia, mutta yleensä kun oireita lähtee tulemaan, niin silloin kehotetaan jo hakeutumaan koronavirustestiin. Ja sitten kun testi on positiivinen, niin edelleenkin voidaan puhua siitä, että infektio saattaa olla lievä ja rajoittua just tänne niin kuin nenänielun alueelle, enintään ylähengitysteihin. Mutta osalla potilaista, ja tämä sitten riippuu aika paljon sitten näistä muista tekijöistä, erityisesti mä olen ymmärtänyt, että tässä kuulijakunnassa on riskiryhmäläisiä potilasjärjestöistä, niin nimenomaan tällaiset taustatekijät ovat niitä syitä, mitkä vaikuttavat siihen, että se virus toisilla ihmisillä lähteekin matkustamaan sitä hengitysteitä alaspäin, puolustusmekanismit eivät pidä, ja päätyvät sitten tähän, niin kuin tässä alakuvassa, toi vasemmanpuoleinen tämmöinen ryvästymä, niin kuvaa ihmisen keuhkorakennetta. Siellä on näitä keuhkorakkuloita, ja sen keuhkorakkulan sisällä on tuo O2, mikä on merkitty, se on happi, ja sen hapen on tarkoitus mennä sieltä sitten sisälle, ja tuohon noi pienet punaiset täplät, jotka kiertää tässä, niin ne ovat punasoluja, eli se happi kulkee sieltä ilmatäyteisestä keuhkorakkulasta sinne verenkiertoon ja punasolun hemoglobiini nappaa sen sieltä kiinni ja lähtee kuljettamaan sitä sitten pitkin elimistöä. Hiilidioksidin suhteen taas tapahtuu päinvastaista liikennettä, eli verenkierron mukana tulee hiilidioksidia, joka sitten poistuu sinne keuhkorakkulan puolelle ilmaan ja sitten hengityksen mukana tulee ulos. Ja nyt tässä vasemmanpuoleisessa keuhkorakkulakuvassa vielä, niin on tuota keltaista. Se keltainen on nestettä. Ja sellaista alkaa kertyä sitten koronavirusinfektiossa, kun se pääsee tekemään tuhoja näissä keuhkoissa. Ja kun te näette, että sinne alkaa kertyä nestettä, niin se tarkoittaa käytännössä sitä, että se kaasujen vaihto, eli käytännössä tärkeimmät kaasut on hapen meneminen sisään ja hiilidioksidin poistuminen ulos, niin se alkaa häiriintyä. Keuhkojen kapasiteetti yleensä on suuri, mutta monilla keuhkosairailla ja kroonisia keuhkosairauksia sairastavilla kapasiteetti on jo valmiiksi alentunut,
minkä takia pienempikin vähentäminen alkaa aiheuttaa oireita. No sitten tässä oikeanpuoleisessa kuvassa, tästä ei oikeastaan tarvitse muuten tehdä kuin, että tunnistetaan vähän noita elimiä, mitä tuossa on. Eli siinä keskellä on nämä keuhkot, jotka on ensisijainen kohdeelin tälle koronavirukselle. Mutta koronavirus kyllä mielellään niin kuin verisuonen endoteelia tuhoaa, eli tätä verisuonen sisärakennetta, aiheuttaa merkittävää tulehdusreaktiota. Ja sitä kautta, kun ihmisen tulehdusreaktio käynnistyy, alkaa vapautua tämmöisiä aineita, jotka kiertävät verenkierrossa, jotka sitten lähtevät vaurioittamaan muita elimiä. Ja kun tätä verenkierron mukana tätä tapahtuu, niin silloin vaarassa ovat sydän, munuaiset ja muut elimet, mutta ehkä sydän ja munuaiset on nyt ne tärkeimmät tässä näin, mitä koronavirusinfektion yhteydessä on heti siis keuhkojen jälkeen. Ja no tämä on nyt sitten vaikea kaavakuva, kun maallikoiden kanssa katsoo, mutta tämän mä nyt halusin lääkärinä näyttää teille. Eli tässä kulkee tuo musta mato keskellä tätä kuvaa. Eli se tarkoituksena on, että tuossa vasemmassa reunassa on pystyakseli, jossa kun ollaan tuossa alhaalla, niin silloin sairauden vaikeusaste on nolla. Ja sitten kun ollaan tuolla ihan ylhäällä, niin silloin potilas on menehtynyt. Ja tämä koronavirusinfektion taudin kulku on tämmöinen yleensä vähän monivaiheinen. Usein siitä, kun saadaan tartunta, eli tuolta vasemmasta alanurkasta, kun lähtee kulkemaan tuo musta mato eteenpäin, niin menee 5-7 päivää, jolloin virus lisääntyy merkittävästi, jolloin tulee näitä kliinisiä oireita tästä taudista. Yleensä ne on lieviä yleisoireita, kuumetta, kuivaa, yskää. Kun otetaan näitä laboratoriokokeita, niin huomataan valkosolujen tämmöisten lymfosyyttityyppisten valkosolujen väheneminen. Ja toki tietysti se koronavirustesti on positiivinen. Mutta sitten, kun alkaakin tilanne etenemään sillä tavalla, että henkeä alkaa ahdistamaan, se on ehkä se johtava oire, minkä takia hakeudutaan sitten sairaanhoitoon eikä jäädä kotihoitoon, niin silloin tulee jo se tilanne, että niin kuin mä äsken näytin, niin siellä keuhkoissa on tapahtunut jo aika paljon. Virus on tehnyt siellä tuhoansa ja virus on sen lisäksi aiheuttanut tätä tulehdusreaktiota. Ja silloin siirrytään tämmöiseen, että mitä me mitataankin sairaalassa, niin happipitoisuutta verestä, joko semmoisella tuttimittarilla sormen päästä tai sitten ihan verikokeella katsotaan, että minkälainen se on. Sen lisäksi, kun otetaan keuhkoröntgenkuva, niin siellä näkyy muutoksia. Maksa-arvoja on usein kohonnut, mutta maksan toiminta on lähtökohtaisesti normaali. Mutta sitten, kun tuo mato etenee tuosta, me mennäänkin eteenpäin ja sairaus vaikeutuu. Kaikilla se ei vaikeudu. Osa lähtee tässä kohdalla parantumaan ja sitten niin kuin oireet alkavat lievittymään. Mutta osalla ja erityisesti niillä potilailla, joita minä hoidan, niin sairaus jatkaa vaikeutumistaan. Ja yleensä noin 10 päivän kohdalla, se on ollut aika lailla keskimäärin 10 päivää oireiden alusta, potilas voi joutua tehohoitoon. Eli jo vuodeosastolla voidaan antaa lisähappea. Se, että tarvitaan lisähappea, tarkoittaa aina sitä, että keuhko on vaurioitunut jo aika paljon. Ja sitten kun tarvitaan lisähappea, eikä enää lisähappi riitä, vaan tarvitaan hengityskoneita, niin silloin on se kohta, kun keuhkolääkäri tai infektiolääkäri tai se vuodeosaston lääkäri soittaa tehohoitolääkärille ja ehdottaa, että potilas siirtyisi hengityslaitehoitoon teho-osastoon. Ja silloin me puhutaan jo vaikeasta keuhkovauriosta, me puhutaan verenkierron pettämisestä ja me puhutaan sydämen toiminnan pettämisestä. Sydämen toiminta aika harvoin pettää, tämä ei ole kovin yleistä. Mutta sitten kun me katsotaan myös laboratoriokokeita, niin sitten meillä on jo hyvin monet merkkiaineet siellä vilkuttavat ja näyttävät siltä, että tulehdusreaktio on voimakas. Se, mikä tässä kohtaa sitten on jo se ongelmallinen kapitteli, on se, että se lisääntynyt virus ei enää olekaan niin iso juttu tässä, vaan se on nimenomaan se ihmisen elimistön tulehdusreaktio, joka on täysin ylikierroksilla ja se johtaa siihen, että elimet vaurioituvat. Ensisijaisesti keuhkot, mutta myös muut elimet. No sitten, jaha, olen kiertänyt vielä nämä tänne, mutta
Sitten, miltä tämä näyttää? Mä olen valitettavasti venynyt, teillä on eri kuvanasettelu tästä slidin showssa. Elikkä, miltä tämä näyttää? Tämä näyttää siltä, että nämä kolme ensimmäistä, tai itse asiassa nämä kaksi ensimmäistä vasemmalta, happiviikset ja venturimaski, ovat sellaisia hoitoja, joita pystytään antaa sairaalassa tavallisella vuodeosastolla. Ja ne ovat ehkä vähän ikäviä, kuivattavat nenää, mutta niiden niin kuin käyttö ei ole kovin sillä tavalla vaativaa, ja stabiilimmat potilaat, tämmöiset parempivointiset potilaat, voidaan hoitaa näitä. Sitten kun mennään tämmöiseen korkeavirtauksiseen happiviiksiin, niin aletaan päätyä siihen tilanteeseen, että osassa sairaaloista tätä voi antaa vuodeosastollakin, mutta osassa sairaaloista se tapahtuu jo sitten tuolla valvontaosastolla. Tuossa tämä alempi kuva ja etenkin tuo oikeanpuoleinen kuva kuvaavat sitä, että mikä on se mun toimikenttä, missä kohdassa minä kohtaan potilaat. Eli monesti kun puhutaan, että potilaalle laitetaan hengitysputki, että kun me laitetaan potilas hengityskoneeseen, niin se tarkoittaa sitä, että potilas ilmukutetaan, hänelle laitetaan se hengitysputki, se viedään suun kautta, se viedään henkitorveen ja potilas pidetään nukutettuna siinä hengityskoneessa keskimäärin suunnilleen 10 päivää, 14 päivää, mitä koronavirusinfektion yhteydessä tämä hengityslaitehoitoaika on, mutta kyllä niitä 3 viikon jaksojakin on ollut, että nämä ovat pitkiä ja vaikeita keuhkokuuneita. Sitten tuo oikeanpuoleinen kuva on sitten se kaikkein vaikein mahdollisuus, eli sitten kun edes hengityslaitehoito ei riitä, vaan joudutaan turvautumaan tämmöiseen kehon ulkoiseen hapettimeen. Ja tässä kuvassa, kun näette nuo punaiset letkut, jotka tulee ja menee sängystä, niin niissä itse asiassa potilaan veri tulee, sitten se menee tuohon sylinterin muotoiseen pönttöön, siellä se hapetetaan ja hiilidioksidi poistetaan ja sitten se palautetaan potilaaseen takaisin. Eli tämä on se, mitä sitten tehdään, kun keuhkot ei toimi enää lainkaan. Tällaisia potilaita on tänäkin keväänä ollut joitakin. Kaikki potilaat, tämä on jo niin raju ja kova hoito, että iäkkäät monisairaat potilaat eivät sovellu tällaiseen hoitoon, koska he eivät enää jää henkiin siitä. Että tämä on niin kuin, mutta keinovalikoimia on, ja tässä niin kuin mä haluan näyttää nyt myöskin sitä, että mikä niin kuin on, että jos joutuu sairaalahoitoon, mutta pärjää esimerkiksi tuollaisilla happiviiksillä tai venturimaskilla, niin silloin kannattaa laskea vielä olevansa onnekas, koska niin kuin myöskin tämä niin vaikea tautimuoto on todella vaikea. Mä nostin tuohon, tietysti tiedän, että maallikot eivät keuhkokuvia paljon katsele, mutta varmasti maallikon silmäänkin nuo keuhkokuvat tuossa vasemmanpuoleisessa kuvassa on hyvin lieväoireinen tauti ja oikeanpuoleisessa kuvassa on ne sellaiset keuhkokuvat, joita minä katselen sitten, kun mä menen sairaalaan töihin. Eli siinä näkyy, että keuhkot eivät ole ollenkaan enää läpäisevät ja niihin on kertynyt nestettä ja tullut paljon näitä varjostumia. No sitten, kun puhutaan siitä, ja nyt erityisesti mä haluaisin huomauttaa 2 asiaa. Ensinnäkin se, että kuolleisuus, tähän koronavirusinfektioon liittyy kuolleisuutta, ja se nimenomaan, vaikka me puhutaan riskiryhmäläisistä ja siitä, että mikä sairaus aiheuttaa suuremman kuoleman riskin tai suuremman riskin saada vaikea tautimuoto, niin koronavirusinfektiossa ehdottomasti kaikkein suurin kuoleman riskitekijä on ikä. Eli se on niin kuin aivan ykkösenä. Ja sitten WHO:lta mä tarkistin vielä noita tilastoja, niin 2,2% koronavirukseen sairastuneista kuolee globaalistikin. Mutta niin kuin sanottua, niin minä ikäryhmässäni päädyin tuohon 0,4%. Eli noin 4 000 minun ikäisestä ihmisestä, jossa koronavirusinfektio menehtyy. Ja nämä on nyt THL:n luvut Suomesta. Eli tämä on nyt meidän tasoinen sairaanhoito. Maailmalla tietysti on erilaisia järjestelmiä ja ehkä sen takia myös erilaisia tuloksia. Mutta koronavirusinfektio ei ole pelkkää kuolemaa. Se on myöskin pitkäaikaisongelmia. Eli puhutaan tämmöisestä long covidista. Ja mä näytän vielä vähän tuossa diassa siitä, että mitä siitä voisi seurata. Ja nimenomaan sitä, että yli 12 viikkoa jatkuneet oireet, eli yli 3 kuukautta kun olet sairastanut, niin vasta sitten ruvetaan edes puhumaan tästä. Et siihen saakka katsotaan vielä, että no se tavallaan vähän kuuluu taudinkuvaan, että kohtalaista kitumista. Sitten tämä MIS-C
on myöskin tällainen, koska lapsethan erittäin harvoin saavat vaikeita tautimuotoja. Suomessakin on vain yksittäisiä lapsia joutunut sairaalahoitoon koronavirusinfektion takia. Mutta heillä esiintyy taas tällaista, että kun he ovat parantuneet siitä akuutista infektiosta, niin myöhäisvaiheessa tulee tämmöinen autoimmuunisairaus, elimistön yleinen tulehdusreaktio, joka on aktivoitunut ja jota täytyy sitten hoitaa sairaalassa, jopa teho-osastolla. Eli niin kuin lasten taudin kuva on vähän toisen näköinen, mutta heilläkin sillä on merkitystä, että heilläkään se ei ihan uhakuumeena mene ohitse. Ja sitten, niin kuin mä sanoin, niin koronavirusinfektion pitkäaikaisongelmat. Eli tässä näin, mä referoin teille vain yhtä tutkimusta, tämä on Kiinasta tehty, mutta kun siellä tämä pandemia oli ensimmäisenä esillä. Ja nyt mä ehkä haluaisinkin nimenomaan haastaa niitä ihmisiä, jotka miettivät juuri sitä, että kannattaako minun rokottaa itseäni, kun enhän minä siihen tautiin varmaankaan kuole. Se on ihan totta. Kun ollaan nuoria tai jos ollaan varsin perusterveitä, niin riski kuolla koronavirusinfektioon ei ole kauhean suuri, ainakaan meidän terveydenhuollon järjestelmässä Suomessa. Mutta sitten kun täältä katsottiin, niin 6 kuukauden kohdalla potilaat olivat joutuneet sairaalahoitoon, eli vähintään käytännössä juuri niitä nenähappipiiksiä tai sitten venturimaskeja tai sitten vaikka teho-osastollakin. Mutta he katsoivat näitä potilaita, että ne, jotka jäivät henkiin ja lähtivät kotiin, niin seurasivat 6 kuukauden kohdalla, että miten potilailla menee. Ja tällaisia tuloksia raportoitiin, eli erityyppistä väsymistä ja lihasheikkoutta 60. Nukkumisvaikeuksia joka 4. Ahdistusta ja masennusta joka 4. Sitten 6 minuutin kävelytesti on semmoinen testi, että pistetään sut käveleen 6 minuuttia ja katsotaan kuinka monta 100 metriä menee. Verrattuna samanikäisiin ihmisiin niin se oli alentunut ja tämä prosenttiväli kertoo, että lievemmässä infektiossa se oli vähän harvemmalla alentunut ja mitä vaikeampi infektio, niin sitä useammalla. Sitten myöskin tämmöinen keuhkojen mitattu toimintakapasiteetti oli alentunut ja tässä erityisesti tuli esille se, että mitä vaikeampi se tautimuoto oli, sitä enemmän se oli alentunut siellä tai sitä useammalla se oli alentunut siinä 6 kuukauden kohdalla. No sitten erinäköisiä kuvauskourauksia ja munuaistoimintoja mitatusti. Eli käytännössä tämmöinen, että jos joutuu sairaalahoitoon koronavirusinfektion takia, niin 60 on vielä oireisia 5 vuotta sairastamisen jälkeen, että hyvin ikäviä jälkitauteja tällä on ja pitkäaikaisongelmia. No voi ei, nyt tämä on ihan sekaisin, kun teillä on eri kuvasuhde. No tästä nyt ehkä sitten mä sanoisin oikeastaan, että katsokaa tässä. Tässä on nyt nimenomaan kotihoidetut koronavirusinfektiot. Eli kun potilaat on kotona hoidettuja, eli he eivät tarvinneet sairaalahoitoa, niin näistä potilaista joka viidennellä oli jotakin oireita 169 päivää, eli niin kuin se, mitä siitä tulee noin 5 kuukautta kotiutumisen jälkeen. Oireet ovat väsymystä, hajuaistin menetystä, päänsärkyä, hengitysvaikeuksia, lihaskipuja, yskää. Eli tavallaan niin kuin tämän tyyppisiä oireita, ja nämä on ollut nyt niitä lieviä infektioita. Eli hyvin ikävät jälkitaudit tästä koronavirusinfektiosta helposti jää. Niitä ei tietenkään jää 100%, mutta merkittävälle osalle, ja on hyvin vaikea ennustaa sitä, että kuka sitten näitä saa, tai sitten jos sen koronavirusinfektion saa, että miten näitä välttäisi. Ja tämä oli vielä tämä lasten asia. Eli lähtökohtaisesti Yhdysvalloissa he ovat rekisteröineet näitä. Siellä on siis 2060 tapausta silloin, kun mä tarkistin tämä CDC-sivuilta. Mutta tässä nyt sitten tämmöinen näin, että tämä on hyvin harvinainen. Suomessa ilmeisesti on ollut yksi yksittäinen tapaus, mutta lapsillakin pitkäaikaisongelmia voi tulla. No sitten vielä sitä, että miten me voidaan hoitaa koronavirusinfektiota. Kotihoitoon on tarjolla tällä hetkellä ainoastaan oireen mukainen hoito. Kipu- ja kuumelääkkeet, leto, ei muuta.
Sairaalassa meillä on sentään muutama lääke, jota me voidaan käyttää. Itse asiassa mun listani on vähän vanhentunut, koska tosilitsumabiakin on otettu nyt jo käyttöön. Eli dexametasoni todettiin viime kesänä tehokkaaksi, tämmöinen kortikosteroidilääkitys, ja se on vähentää jopa kuoleman riskiä siinä sairaudessa, hyvinkin tehokas ja on selkeästi muuttanut taudin kuvaa siitä, mitä viime keväänä se oli. Sitten remdesiviiri, tämmöinen viruksen lisääntymistä estävä lääke. Se ei kuolleisuuteen vaikuta ja tuloksistakin on vähän ristiriitaista tietoa, mutta ilmeisesti kuitenkin jonkinlaista tehoa on ja todennäköisesti yhdistelmäkäyttöä muiden lääkkeiden kanssa. Mutta muutoin sitten, niin meillä oikeastaan tehohoidossakaan ei ole sen enempää tarjottavaa. Kaikki muu on tukihoitoa. Eli elimistön täytyy pystyä itse parantamaan itsensä. No sitten me päästäänkin tähän näin. Koronavirusinfektiota voidaan ehkäistä. Ehkäisyssä toimivat nämä turmavälit, maskien käyttö, käsien desinfiointi. Kaikkia meitä väsyttää nämä rajoitustoimet, mutta toisaalta se on ainoa keino välttyä siltä. Toinen asia, mikä tässä nyt on, anteeksi, minulla on vanha tässä näin, nyt näitä yli 600 000 rokotettua, mutta niin kuin rokottaminen on. Rokottaminen vähentää merkittävissä määrin näitä infektioita. Ja meillä on tällä hetkellä AstraZeneca, Johnson & Johnson taisi saada jo myyntiluvan, mutta sitä ei ole vielä käytössä joka tapauksessa. Että nämä kolme rokotetta on tällä hetkellä käytössä, mutta näillä nyt sitten tässä vaiheessa mennään. Näistä, ja muuta mulle ei ollut oikeastaan sanottavaa tästä taudista, että AstraZenecasta mulla on sitten muutama slaidi, mutta mä puhun niistä sitten, kun on sen asian vuoro. Kiitoksia. Kiitos Maija. Oli erittäin avartava, ajatuksia herättävä puheenvuoro. Oli kiva kuulla niin kuin lääkärin kuulumisia sieltä kentältä. Vastapainona niin kuin sitten muunlaisille kentän kuulumisille. Kiitos tosi paljon ja varmasti palaillaan vielä tosiaan siihen AstraZeneca-asiaan. Seuraavaksi meillä tosiaan tulee jatkamaan Mika Rämet, joka toimii johtajana tuolla rokotetutkimuskeskuksessa. Hän kertoo vähän koronarokotteiden kehitystarinasta meille lisää. Ole hyvä, Mika. Joo, kiitoksia kutsusta. Mukava olla täällä. Maija, ihan erinomainen luento. Kiitos. Monta asiaa tuli mieleen, kuten se, että olisipa mahtava saada rokote mahdollisimman pian. Ja taas toisaalta rupesi luokuttamaan tuo kliininen työ myöskin. Eli tosiaan olen Tampereen yliopiston edustaja, eli en ole viranomainen, vaan olen asiantuntija ja siitä roolista puhun. Hyvä tietää aina, kuka tahansa kertoo mistä tahansa, että kuka maksaa viulut. Ja on hyvä tietää, että Tampereen yliopiston rokotetutkimuskeskus tekee tutkimusyhteistyötä käytännössä kaikkien merkittävien rokotevalmistajien kanssa. Eli tehdään sanotut Pasteurin kanssa, AstraZeneca, GSK, NST, Pfizer, Moderna, Janssenin. Eli käytännössä kaikkien rokotefirmojen kanssa yhteistyötä. Tälläkin hetkellä me on menossa 16 eri kliinistä rokotetutkimusta näiden toimeksiantajille. Ja yhtä tärkeää on tietää, että minun palkka ja kaikkien meidän henkilökunnan palkka tulee Tampereen yliopistosta, eli emme saa suoraa palkkaa tai mitään muutakaan korvausta näitä lääketeollisuuden edustajilta. Ja koska me tehdään työtä kaikkien kanssa, niin sitten ei tule sellaista tilannetta, että tulisi ajatus, että joku näistä voisi olla parempi kuin joku toinen. Eli kohtelemme kaikkia tasapuolisesti. Kaikki nämä toimeksiantajat tietää, että me tehdään töitä muidenkin kanssa ja mitä meiltä ostetaan on asiantuntemus kliinisestä rokotetutkimuksesta. Ja meidän toiminnasta pystyy löytämään katsomaan lisää meidän nettisivujen kautta rokotetutkimus.fi, josta näkyy muun muassa kaikki meillä meneillä olevat rokotetutkimukset. Eli toisaalta taustaa. Ymmärrätte, että jos rupean puhumaan Pfizerista tai Modernasta tai Astrasta tai GSK:sta positiivisen sävyyn, niin se voi olla taustalla tämä, että meillä on yhteistyö. Kerron tänään tästä rokotteiden, tai vielä se omasta taustastani, eli tosiaan minulla on lastenlääkäri peruskoulutuksella, niin, ja minulla on myös tämä lähellä sydäntautta tehohoito vähän eri vinkkelistä, eli vastasyntyneiden tehohoitoon itse erikoistuminen, sekin tietysti oma
Maijan esitys sai kyllä kreettikin syyhämään sinnekin suuntaan, mutta nykyään tosiaan ihan pelkästään tiedetään rokotetutkimuksen liittyviä asioita. Hyvä. Kun rokotetta ruvetaan kehittämään, niin pitäisi miettiä, että minkä näköinen olisi se rokote, mitä tehdään. On olemassa erilaisia rokoteteknologioita, on tämmöisiä perinteisempiä, jotka on tyypillisesti sellainen, että heikennetään sitä tartunnan aiheuttajaa tai inaktivoidaan tai tapetaan virus ja sitten käytetään sitä rokotteena. Tämmöiset perinteiset on erittäin hyvin toimivia rokotteita ja näitä on tämä koronatautenkin vastaan kehitetty. Sitten on uusia rokoteteknologioita, joista on ollut paljon puhetta. On kantajaviruksien pohjaavia, joista on esimerkkinä tämä AstraZeneca, eli Johnson & Johnson, joka sai myyntiluvan, venäläinen Sputnik. Ja sitten tämä suomalainen rokoteaihe on nenäsumuterokote myöskin pohjaa tähän samaan teknologiaan. Sitten on uusimpana nämä RNA-rokotteet, joita on ollut koronarokotte tullut varsinainen tämän teknologian läpimurto ja Pfizerin Biontechin rokote on tämmöinen RNA-rokote, tai mRNA-rokotteista myös puhutaan, ja monen rokote on myöskin tämmöinen vastaan. Eli ensin päätetään, että millä teknologialla ruvetaan rokotetta kehittämään. Sitten sitä tutkitaan ensin eläinmalleissa, ja sen jälkeen siirrytään näihin kliinisiin rokotutkimuksen faaseihin tai vaiheisiin, joista kerron tässä vähän tarkemmin. Tosiaan perinteisissä rokotteissa ei ole mitään erityistä vikaa, että oikein hyvä lähestymistapa. Kiinassa, Intiassa on tehty koronarokotteita, erittäin hyvin toimivia koronarokotteita tällä teknologialla. Eli tuossa keskellä tuo punainen piikkinen pallo on koronavirus ja sitten siinä punaisella on näitä piikkiproteiineja, jotka enemmän kyllä näyttää väärinpäin oleville pyramideille kuin piikeille, mutta piikkiproteiineista puhutaan. Vasemmalla näkyy sitten tämmöinen mikroskooppikuva sitten tästä tämmöisestä inaktivoidusta koronaviruksesta, jota on kasvatettu soluissa ja sitten sieltä puhdistettu ja siinä näkyy, että pyöreitä ne on ja sielläkin näkyy ne piikkiproteiinit siellä pinnalla. Ja kun näitä sitten annetaan elimistöön, niin elimistö tunnistaa tämän koronavirukseksi, mutta taas kun se on inaktivoitu, niin se ei voi tautia aiheuttaa. Ja tosiaan tämmöisiä rokotteita Kiinassa ja Intiassa on kehitetty oikein tehokkaasti. Näissä ei mitään vikaa ole. Pahoittelut, että jotkut laireissa on englanniksi. Yksi tietolähdeistä, mitä seuraa New York Times, joka pitää kirjaa käytössä olevista rokotteista. Ja tuossa vihreällä on nämä nyt hyväksytyt rokotteet. On tällä hetkellä on 13 ja meillä täällä EU:ssa 4. Kiinalaisia rokotteita 5, Venäjällä on 2. Eli tämä on vähän eri markkinoilla ja globaalisti kaikki on tärkeitä. Onneksi vain 4 hanketta on epäonnistunut. Se on tuo punaisella, niin Abandoned hylätty hanke. Ja näissä aikaisemmissa kliinisissä tutkimuksissa on sitten näissä eri vaiheissa on lähes 100 rokoteaiheuta ja hyvin todennäköisesti tuo suhdeluku onnistuminen ja epäonnistuminen on jokseenkin sama, että siellä on vielä tulossa sitten uusia rokotteita käyttöön. Näistä rokotetutkimuksen vaiheista, eli kliinisissä tutkimuksissa edeltää faasi 0:sta puhutaan, joka tapahtuu laboratoriossa, eli siinä suunnitellaan sitä rokotetta ja sitten tehdään kokeita mahdollisesti soluviljelmissä ja sen jälkeen sitten tutkitaan rokotteen toimivuutta koe-eläimillä ja rikkoja ja malloja. Ja eli tämä vaatii ymmärrystä, että minkä näköinen tauti on kyseessä, minkä näköinen voisi olla se toimiva rokote, mitä käytetään. Ja minulla tuossa kuvassa näkyy Tampereen virologian professori Heikki Hyöty, joka on Helsingin yliopiston emeritusprofessori Mikael Kniipin kanssa pitkään miettinyt, että mikä rokote voisi estää tyypin 1 diabeettista, ja heillä on taustalla oli niin kuin vuosikymmenien työ, ja nyt ollaan menty sitten kliiniseen tutkimukseen. Ja tosiaan tuossa todetaan niin kuin keskimäärin tähän vaiheeseen menee 3-4 vuotta. Onneksi koronarokotteen suhteen ei mennyt näin. Eli tässä on ihan Moderna yrityksen lehdistötiedotteesta kuva. Tämä on julkaistu maaliskuun 16. päivä, ja tässä kerrotaan, että tammikuun 11. päivä Kiinan viranomaiset julkisti koronaviruksen sekvenssille tiedettiin, että mikä tätä uutta tautia aiheutti. Ja Modernan tutkijat ja tuotekehittäjät oli 2 päivää sen jälkeen suunnitellut rokotteen valmiiksi. Eli verrattuna tähän diabetesesimerkkiin, niin hyvin nopeasti toimittiin. Ja heillä oli valmis rokote, se mikä nyt on käytössä meilläkin siellä pohjoisessa erityisesti, niin 42 päivää siitä, kun tiedettiin, mikä virus on kyseessä, niin rokote oli suunniteltu ja saatu valmistettua kliiniseen käyttöön sopivaksi. Miten tuli mahdollista? Tiede rakentuu aikaisemman tiedon päälle. Eli nyt koronatautia aiheuttaa SARS-CoV-2-virus, niin tämä SARS-CoV-1-virus
aiheutti SARS-epidemian 2000-luvun alussa. Tehtiin rokotekehitystä, tutkittiin, miten tauti aiheutui, ymmärrettiin piikkiproteiinin merkitys, tiedettiin, että miten virus menee solun sisään. Oli helppo päätellä sitten sen aiemman rokotekehityksen pohjalta, että se todennäköisesti toimiva rokotekohde on sitten tämä piikkiproteiini. Yhtä lailla tärkeä juttu oli sitä, että tutkimustietoa jaettiin heti alun pitäen sitten näiden eri toimijoiden kanssa, että ei ollut tyypillistä kisailua, vaan että tehtiin tiivistä yhteistyötä sitten viranomaisten ja tutkimuslaitosten kanssa ja sitten näiden rokoteyritysten kanssa. Ja yksi erittäin tärkeä tekijä tässä nopeudessa oli nämä uudet rokoteteknologiat, eli se vauhditti tätä kehitystä myöskin. Eli Modernan ja Pfizerin, riippuen tästä Pfizer-rokotteesta, se näistä rokotteista, jotka Suomessa on eniten käytössä, niin ne on RNA-rokotteita. Ja tämän idea on niin kuin äärimmäisen yksinkertainen. Eli laitetaan tässä RNA-muodossa ohje tämän koronaviruksen piikkiproteiinin tuottamisesta meidän omiin soluihin, jolloin meidän omat solut sitten tuottaa tätä viruksen osaa ja käynnistää sitten puolustusasteen. Ja tämän hyvä puoli on, että tätä RNAta on helppo, kun sangehautta tehdä, ja sitten on helppo muuntaa siten, että jos tulee uusi variantti viruksesta, niin kun nyt puhutaan näistä Etelä-Afrikan varianteista ja Brasilian varianteista, ja on Suomen varianttiakin, mistä on keskustelua, niin jos tulee uusi merkittävä variantti, niin sitten voi sitä ohjetta muuttaa vastaamaan sitä varianttia, ja saadaan sitä kautta sitten taas sitä puolustusvastetta parannettua. Tämä RNA pakataan tämmöisen rasvaliposomin, rasvahiukkasen palveron sisään sen takia, että sitä kautta se mahdollistaa sen, että meidän solujen, että se menee meidän solujen sisään. Eli tuo on niin hyvin yksinkertainen rokotteera. Ja jos esimerkiksi verrataan Panhendrixiin, joka aiheutti sikainfluenssan yhteydessä narkolepsiaa, niin tässä on niin hyvin hankala nähdä niin oikein mitään samaa sen rokotteen kanssa. Eli jos on tullakseen jonkunlainen haittavaikutus, niin se olisi aivan äärimmäisen epätunnollista, niin se olisi ainakaan narkolepsia. Eli tämän teknologian tämä hyvä puoli on, että tämä on erittäin nopea ja se on mukautuva. Eli kun mennään sitten eläinkokeiden perusta kliinisiin tutkimuksiin, niin siinä edetään vaihe kerrallaan. Eli faasi yhteen otetaan joitakin kymmeniä terveitä vapaaehtoisia, joissa halutaan selvittää, että tuleeko semmoisia odotettuja puolustusreaktioita. Ja sitten että nähdään, että tuleeko jotakin erityistä haittavaikutusta, yleistä haittavaikutusta, kuinka siedetty se rokote on. Ja sitten myöskin haetaan sitten oikeaa annosmäärää tutkimuksessa. Ja taas palaan tähän Modernan esimerkkiin. Eli ne tosiaan aloitti maaliskuussa viime vuonna tämä faasi 1-tutkimuksen 2 kuukautta siitä, kun oli tunnistettu virus. Ja sitten jo 2 kuukautta siitä, eli toukokuussa, kerrottiin tutkimustuloksia. Ja siinä todettiin, että oli käyttänyt 2 eri rokoteannosta. Ja vasteet, mitä tutkittavilla saatiin, oli, että vasta-aineet koronaviruksen piikkiproteiinia kohtaan nousi samalle tasolle kuin mitä oli taudista toipuneilla ihmisillä. Eli oli erittäin hyvä uutinen tätä että hyvälle. Rokote oli hyvin siedetty, eli vielä tolereidit. Ja sitten myöskin samassa kerrottiin, että hiirimallissa tämä rokote suojasi hiiriä koronaviruksen aiheuttamalta taudilta. Tämä etenemisnopeus on hyvin niin suosittain hengästyttävän nopea. Ja itsekin innostuu siitä, että minkälainen tekemisen meininki siellä rokotekehittäjillä on ollut. Tästä, jos faasi ykkösen tulokset, niin kuin tämä Moderna esimerkin pohjalta, on lupaavia, niin sen jälkeen sitten laajennetaan tutkimusta ja tässä kohtaa otetaan mukaan sitten satoja tutkittavia ja sitten tässä on tärkeä asia se, että nyt tässä kohtaa myöskin otetaan niitä mukaan tutkimukseen, joille tämä rokote niin erityisesti on suunniteltu. Ja niin kuin Maija kertoi, niin iäkkäät on tässä tämä ihan tärkeä kohderyhmä, koska heillä koronatauti on kaikkein vaikein. Ja tämä on sitten niin tutumpaa, no eikö se nyt mitä näytänyt lehdistötiedotteita, niin tutkijana luottaa sen pienen lehti, ja tässä on tämmöinen New England Journal of Medicine, joka on tämä kliinisen lääketieteen merkittävin juttu. Ja tämä tutkimus on sitten, mä vaihdan nyt Modernasta Pfizerin niin tasapuolisuuden nimessä, eli tämä Pfizer on se, mikä meillä on käytössä. Ja täällä on katsottu sitten, että minkä näköisiä vasteita tulee. Tämä näyttää vähän hankalalle tämä kuva, mutta siellä on
sitten niitä pystytuloksella katsotaan, että miten näitä vasta-aineita oikein muodostuu. Vasemmanpuolinen kuva on 18-55-vuotiaita ja sitten tässä on tärkeää, että se on mukana myös 65-85-vuotiaita. Tämän rokotteen tulevia kohderyhmille, että Suomessakin on annettu. Ala-akselilla näytetään, että missä kohti on annettu rokotteita. Tuo nuoli näyttää, että päivänä 1 on annettu ensimmäinen annos, päivänä 21 on annettu toinen annos. Tuo nimihirviö BNT, et cetera, tuolla ylhäällä kertoo, että on se Pfizer-rokotteen nimin tutkimusvaiheessa. Ja tämä 30 mikrogrammaa on se annos, mitä on käytetty. Ja nähdään, että kun rokotetaan niin ja katsotaan 3 viikon päivän päästä tämän 21 kohdalla, että minkä näköisiä rokotevasteita on saatu, niin nähdään, että ne nousee ylös tuonne 1200. Tuolla vasemmalla, kaikkien vasemmalla sen näkyy, että miten on taustattu toipuneella, niin siellä on keskimäärin 600. Ja täällä näkyy sitten iäkkäällä tilanne, niin siellä tapahtuu myös näiden vasta-aineiden nousu. Eli tämän perusteella nähdään, että jo yhdellä rokotusannoksella saadaan vasta-aineet nousemaan noin samalle tasolle kuin mitä ne on taudista toipuneella. Ja myöskin huomataan, että nämä rokotevasteet tyypillistä on iäkkäällä hiukan matalampia kuin mitä on nuorempi. Ja kun annetaan tehosteannos, niin entisestään pystytään sitten sitä rokotevastetta parantamaan. Eli sen takia, siinä kohti kun kutsu tulee sitten aikanaan tehosteannoksen ottamiseen, niin kyllä se kannattaa ehdottomasti. Tutkimus jatkuu sitten faasi 3, jos näyttää hyvälle, niin kuin tässä kohti on näyttänyt sekä Moderna että Pfizerilla, että AstraZenecalla ja Johnson & Johnsonilla ja 13 muullakin, jotka on hyväksytty käyttöön, niin seuraava tutkimusvaihe käsittää sitten 10 000 vapaaehtoisia. Ja tässä sitten myöskin on mukana sitten sitä kohderyhmää ja sitten seurataan, haetaan, että auttaako tai suojaako rokote sitten varsinaista taudilta ja sitten myöskin totta kai seurataan hyvin tarkkaan, että tuleeko mahdollisia haittavaikutuksia. Ne on sokkoutettu ja osallistujien tutkijat ei tiedä, onko saanut rokotetta vai sitten lumerokotetta ja tosiaan verrataan rokotetta saaneita sitten lumetta saaneeseen. Palaan Modernaan. Heidän tehotutkimus alkoi heinäkuussa, tulokset julkaistiin joulukuussa ja tosiaan todettiin, että rokotteella saatiin hyvää suojavaste. Ja tässä on sitten se data, niin kaikki voi katsoa tuota kyseisestä julkaisusta. Eli tässä on tutkittu tehoa ja turvallisuutta. Eli tuossa akselilla, pystyakselilla nähdään tautitapaukset, sitten paakakselilla on aika päivissä. Ja noi harmaa käppyrä kertoo, että miten tautitapauksia esiintyy lumerokotetta saaneilla eli placebo-ryhmällä ja sininen näyttää, että miten tapauksia esiintyy sitten rokotetuilla. Ja no poikkeaa hyvin voimakkaasti toisistaan, eli hyvin hyvä suojaluokka, 95% suoja oireista tautia vastaan. Ja ehkä mikä vielä tärkeämpää, niin tässä tutkimuksessa 30 000 joukkoon tuli yhteensä 30 vakavaa tautitapausta. Yksi tapaus otti kuolemaan ja ne kaikki vakavat tapaukset ja kuolemaantunut tapaus oli tuolla kontrolliryhmässä. Eli tämän voi ajatella, että muutama harva rokotetuista, joka olisi ollut taudin, olisi hyvin todennäköisesti voinut kuulua sitten siihen ryhmään, jos oli se kuollut tai se vakava taudin tapaus. Eli myöskin he hyvin todennäköisesti on hyötyneet tästä rokotuksesta. Sama tulos Pfizerin tutkimuksesta, ihan sama juttu, sinisellä lumetta saaneet tai rokottamattomat. Ja sitten tuolla ruskehtavalla näkyy sitten rokotetta saaneet. Ja sama tulos, eli ainakin minulla on helppo niin kuin miettiä, että kumpaan ryhmä haluan kuulla rokottamattomaan vaan rokotteen saaneeseen. Ja tasapuolisen nimessä vielä sitten AstraZeneca. Ei ihan niin raflauton tulos, mutta erittäin hyvin taas erottuu noin sinisellä on ne, että paljon tulee kertyy tapauksia lunetta saaneisiin ja kuinka paljon tulee sitten rokotettujen joukkoon, eli hyvä suojateho. Ja tässäkin on tärkeää, että suojateho jo ensimmäisen annoksen jälkeen tiedetään Skotlannin aineistosta, eli yli 20% suoja vaikeaa taudintapausta vastaan myös yli 80-vuotiaan. Eli kyllä tämä on erittäin hyvin toiminut tehonsa puolesta myöskin AstraZeneca-rokote. Sitten tämän jälkeen, kun faasi 3 näyttää hyvälle, on annettu myyntilupia, eli täällä EU:ssa Pfizer, Moderna, AstraZeneca ja Johnson & Johnson viimeisimpänä on saanut myyntiluvan, niin seuranta jatkuu edelleen. Eli jos tutkimusryhmissä on ollut esimerkiksi Pfizerilla 43 000 osallistujaa ja Moderna 30 000, niin jos olisi sellainen vakava haittavaikutus, joka esiintyisi, jos luokkaa 10 000, sen pitäisi ruveta näyttää signaalia, missä siinä
tässä tutkimuksen aikana, mutta jos se haittavaikutukset on harvinaisempi kuin tämä, että jos puhutaan 100 000, niin se ei välttämättä vielä tule esiin näissä tutkimuksissa. Seuranta jatkuu myöskin sitten tämän myyntiluvan saamisen jälkeen. Esimerkiksi Suomessa on erittäin hyvä toteuttaa tämä, koska nämä terveysrekisterit on näin hyvä. Ja tuossa näyttää, mitä on tapahtunut Britanniassa, eli siellähän ollaan edetty rokotuksen nopeammin kuin Suomessa. Eli tuossa mennään aika ala-akselilla, kuolevan tapaukset on tuo pystyakseli. Ja siellä nähdään, että viime keväänä oli kuoleman tapauksia luokkaa 1000 päivä. Sitten tuli tämä toinen aalto, vuoden vaihteessa kuoleman tapauksia keskimäärin luokkaa 1200 per päivä. Ja on myöskin rajaustoimia, mitä on tehty, mutta osa saa tässä myöskin rokotteilla. Eli nyt nähdään, että tämä viime hetken tilanne on, että sieltä 1200 tapauksesta on tiputti jo huomattavasti alle 100. Eli tämä on se toivo, kun me jaksetaan muutama kuukausi Suomessa jatkaa eteenpäin, ottaa rokotuksia, noudattaa rajoituksia, niin tämä on se todennäköinen tulevaisuus myöskin, mitä tulee tapahtumaan sitten Suomessa. Eli kyllä tässä toivoa on pitkiä viikkoja tässä vielä edessä, mutta kyllä tuo toivo tuolla näkee. Sitten haittavaikutuksia seurataan, eli Fimealla on tehty haittavaikutuksia, en mene tähän oikeastaan ollenkaan, koska tämä on sitten jo seuraavaa aihetta, mutta näitä haittavaikutusilmoituksia kuuluu tehdä, ja on tärkeää tehdä, että saadaan käsitys siitä, että onko rokote sitten siinä oikeassa käytössäkin turvallinen, ja tässä puhun kyllä Maijan asioita, mutta että, niin kuin tähän ennen kuin tuli tämä keskustelu, näistä mahdollisista tukoksista, niin Fimealle tämän tyyppisiä haittavaikutuksia ei oltu ilmoitettu, mutta että näitä pystyy kaikki Fimean sivujen kautta suoraan katsomaan, että mille näyttää turvallisuuden suhteen. Jatkossa katsotaan, mitä uusia myyntilupia Suomeen tai EU:hun voisi tulla, siellä on monta rokotetta tulossa, miten näitä rokotteita saadaan Suomeen. Nyt THL:n arviot on myöskin ollut aika optimistisia, että kyllä se toive elää siitä, että juhannuksen kieppeillä olisi aikuisväestö saanut vähintään yhden annoksen rokotetta, jota on itse pitänyt sitä niin haaveena, että miten tätä kevättä jaksaa eteenpäin. Haittavaikutuksia seurataan koko ajan, kuullaan tänään EMAn linjausta. Lasten rokottaminen vaatii tutkimuksia lapsilla, ja onneksi kuten Maija kertoi, niin tyypillisesti tauti lievä, mutta tutkimustiedon kautta mahdollistuu sitten rokottaminen, ja pandemian toivon mukaan tukahduttaa tai uskotaan, että rokotteet tukahduttaa, niin kuin on tapahtunut Britanniassa ja samannäköinen käyrä kuolleisuudessa ja tautitapauksessa nähdään myöskin Islannissa, jos rokotukset on vielä edellä. Kiitos. Kiitos sinä erittäin mielenkiintoisesta puheenvuorosta ja tietysti osasit mun mielestä silleen niin maallikkokielellä kertoa niin kuin näistä vaikeista asioista, että hirveästi saanut semmoista niin kuin tärkeää tietoa ainakin itse tänään ja toivon, että myös te kuulijat olette saaneet jo paljon vastauksia teidän askarruttaviin kysymyksiin. Nyt täytyy sanoa, että mulla on pikkasen jäljessä aikataulusta, mutta nämä puheenvuorot on ollut niin arvokkaita ja tärkeitä, että mä en ole lähtenyt sitten kellottaan nyt mitenkään tiukasti, mutta mennään eteenpäin. Eli seuraavaksi meille tulee THL:n asiantuntijalääkäri Emma Kajander kertomaan vähän ajankohtaisia näkökulmia koronarokotuksista. Ja tosiaan me ollaan vähän aikataulussa nyt jäljessä ja halutaan kuulla vielä Maijalta noita AstraZeneca trombikuulumisia, niin jos pystyt Emma pikkasen kirimään kiinni tätä, ole hyvä. Kiitos ja hyvää päivää kaikille. Mä koitan tosiaan vähän tässä kirja. Otetaan tuosta jako päälle. Näkyykö nyt minun esitykseni? Nyt näkyy. Hyvä. Eli tässä onkin ollut puhetta jo paljon näistä rokotteista, jotka nyt on EU:n alueella käytössä. Tässä vielä niistä tämmöinen yhteenveto. Nämä kolme ensimmäistä tässä on meillä jo käytössä ja sitten tämä Janssenin eli Johnson & Johnsonin rokote niin on saanut myyntiluvan. Rokotteita tulee Suomeen tuossa huhtikuun loppupuolella.
Eniten me ollaan rokotettu Pfizerin rokotteella ja toisiksi eniten sitten AstraZenecan rokotteella. Nämä rokotteen määrät riippuu ihan siitä, miten nämä yritykset on niitä meille pystyneet toimittamaan. Tässä on nyt kahta eri rokotetyyppiä, mRNA-rokotteita ja adenovirusvektorirokotteita. Nämä on loppupeleissä hyvin samanlaisia ja mä tuun tässä esityksessä aika paljon kertomaan ihan yleisellä tasolla näistä koronarokotteista enkä tietyistä rokotteista erityisesti, mutta pieniä eroja näissä on. Tämä Pfizerin Comirnaty-rokote on ainoa, jota voi antaa jo 16 vuodesta eteenpäin ja sitten aika iso ero on se, että tämä nyt sitten kohtapuolin meille tuleva Janssenin rokote niin on semmoinen, jota annetaan vain yksi annos. Tuossa olikin jo Mikalla hyvin vähän tätä, että miten nämä rokotteet toimii. Mä en mene siihen sen tarkemmin, kerron vaan, että THL:n sivuilla on hyvät tämmöiset selkeät kuvat siitä, millä tavalla nämä eri rokotteet toimii. Löytyy sekä mRNA-rokotteesta että sitten näistä adenovirusvektorirokotteista. Näissä on hyvin samantyyppinen oikeastaan se idea. Idea on se, että siihen meidän oman lihassolun pintaan muodostetaan tämä pintaproteiini, piikkiproteiini, ja sitten meidän puolustusjärjestelmä reagoi sitä vastaan ja alkaa muodostamaan sitten sitä puolustusta. Okei, jos mietitään tätä suojaa, tämä kiinnostaa monia, niin tässä on tosi tärkeää se, mikä tässä Mikalla oli näissä viimeisissä slaideissa, eli nämä kaikki rokotteet antaa aivan erinomaisen suojan vakavia tautimuotoja vastaan. Ja tämä on se tärkeä asia, tämä on se niin kuin pointti, mitä pitää muistaa. Ja tämän suhteen nämä kaikki kolme rokotetta, mitä meillä nyt on käytössä, on hyvin samanlaisia. Mä tiedän, että te olette, monet on kuullut hyvin erilaisia prosentteja siitä, mikä on suojateho. Tämä johtuu siitä, että näitä on vähän eri tavalla tutkittu, että mitä on niin kuin katsottu, että mikä on täydellinen suojateho ja mikä ei. Mutta sitten myös just se ero on lähinnä just siinä, että voiko olla, että tulee jotakin oireita. Mutta niin kuin puhuttiin, niin siinä tapauksessa tulee sitten lievempiä oireita ja ehkä jos nyt ajatellaan tätä maailman tilannetta, niin se ei sitten maailmaa kaada, jos rokotteenkin jälkeen, kun saisi koronavirusinfektion, niin saisi hyvin lieviä oireita. Niin sehän ei ole se, mitä me pelätään. Me pelätään niitä sairaalahoitoja ja me pelätään niitä kuolemia. Suojateho kehittyy pikkuhiljaa. Se on merkittävä jo ensimmäisen annoksen jälkeen. Suunnilleen siinä 3 viikon kohdalla voi sanoa, että näillä kaikilla rokotteilla on jo ihan niin kuin kliinisesti merkittävä suojateho. Paljon mietityttää nämä erilaiset variantit. Niistä me ei vielä tiedetä ihan täydellistä tietoa, mutta vaikuttaa siltä, että niidenkin suhteen niin nämä rokotteet antaa hyvää suojaa just nimenomaan sitä vakavaa tautimuotoa vastaan. Vielä me ei sitten tiedetä, kuinka pitkään tämä suoja loppujen lopuksi kestää. Eli onko nämä sitten semmoisia rokotteita, missä tarvii ottaa tämmöisen tehosteannoksen vaikka muutaman vuoden välein, siitä meillä ei vielä tietoa. Sitten tämä, mikä on puhututtanut paljon, on tämä, että puhutaan tästä, että ei tiedetä, kuinka paljon tämä rokotus vähentää tartuttavuutta. Ja tämähän on taustalla siihen, että puhutaan, että pitää vielä suojautua ihan samalla tavalla, vaikka olisi saanut rokotuksen, pitää käyttää maskia, koska siinä suojataan nimenomaan niitä muita ihmisiä ja rokotettukin voi olla tartuttava. Ei sen rokotuksen takia, vaan sen takia, että jos hän on sen rokotuksen jälkeen sitten saanutkin koronavirusinfektion, mutta on oireeton, koska on saanut rokotuksen. Mutta se, mikä me nyt kuitenkin jo erittäin varmasti tiedetään, että kyllä se rokotus merkittävästi vähentää sitä tartuttavuutta. Lähinnä on kyse siitä, että ei tiedetä, kuinka paljon se sitä tartuttavuutta vähentää. Nämä rokotteet on kaikki semmoisia, että ne sopii lähes kaikille. Nyt hyvin paljon ihmisiä mietityttää, että voinko minä ottaa tämän rokotteen, sopiiko se minulle? Ja lähes aina vastaus on kyllä. Nämä on niin kuin rakenteeltaan hyvin yksinkertaisia, näissä ei ole paljon semmoisia
tyypillisiä allergisoivia ainesosia, eli semmoiset niin kuin tavalliset allergiat, mitä on ruoka-aineallergiat tai tämmöiset tyypilliset allergiat, ei ole este, ja näissä ei ole mitään eläinperäisiä eikä mitään kasviperäisiä ainesosia. Nämä on halal, kosher, vegaanisia, eli tätä kauttakin sopivat hyvin monille. Imetys ei estä rokottamista eikä tarvitse pitää mitään taukoa imettämisessä. Raskauden aikana, niin ihan tämmöisen varovaisuusperiaatteen takia, niin ei rutiininomaisesti vielä rokoteta, mutta kyllä me raskaana oleviakin aika paljon rokotetaan, koska niiden kohdalla me harkitaan tapauskohtaisesti. Me mietitään hyötyjä, mahdollisia haittoja ja rokotetaan, jos esimerkiksi raskaana olevalla on itsellä selkeästi kohonnut riski sairastua vakavasti. Ei ole mitään syytä olettaa, eikä ole mitään tullut esiin näissä aikaisemmissa tutkimuksissa, että rokote aiheuttaisi mitään haittaa raskauden kululle tai sikiölle. Välillä joitakin ihmisiä mietityttää, kun on puhetta, että AstraZenecan rokote sisältää elävää adenovirusta, että voiko se olla vaarallinen esimerkiksi sellaisille, joilla on selkeästi heikentynyt puolustuskyky, niin ei. Tämä adenovirus on ikään kuin siinä vaan se semmoinen kuljetin. Se on muunneltu, käsitelty niin, että se on ihmisen elimistölle täysin harmiton, eikä se voi lisääntyä ihmisen elimistössä. Eli sitä voi antaa ihan turvallisesti ja ottaa, vaikka olisi jonkun sairauden tai jonkun lääkehoidon takia heikentynyt puolustuskyky. Käydään tässä läpi nämä niin kuin tavalliset, ikään kuin puhutaan vähän niin kuin odotetuista haittavaikutuksista, mitä monille tulee. Ja nämä liittyy aika pitkälti siihen tietyllä tavalla, että meidän immuunipuolustus reagoi. Niin tosi tavanomaisia oireita on, että tulee siihen pistosalueelle, tulee jonkinlaista kipua, punotusta tai turvotusta. Ja sitten on kanssa hyvin yleistä semmoiset yleisoireet, kuten kuume, lihassärky, päänsärky, imusolmukkeiden turpoaminen on ollut näissä erityisen tavallista. Eli tulee semmoinen niin kuin sairas olo. Nämä oireet alkaa yleensä heti siinä rokottamisen jälkeen niin kuin parin vuorokauden sisällä ja menee yleensä ohi kanssa muutamassa vuorokaudessa. Mutta sen mä sanoisin näistä rokotteista, että näillä näitä reaktioita on tullut aika paljon. Sitä voi ajatella, että se liittyy siihen, että nämä on niin kuin hyvin tehokkaita rokotteita. Et kannattaa niin kuin vähän varautua siihen, että jonkinlaista reaktiota voi tulla. Jos on ihan selvä tämmöinen rokotereaktio, niin ei tarvitse mennä koronanäytteenottoon. Mutta sitten jos se kuume jatkuu pidempään kuin nyt ihan tyypillisessä tämmöisessä rokotereaktiossa, eli yli 3 vuorokautta, tai tulee sitten muita semmoisia koronaan viittaavia oireita kuin vaikka yskää tai hajuaistin menetystä, niin silloin pitää mennä koronatestiin, koska tietysti niin kun on myös voinut saada ennen sitä rokotusta niin jostakin sen koronainfektion ja sitten sen oireet alkaa tässä rokotuksen jälkeen. No, kun mietitään sitten ihan yksilön kannalta, että miten sen rokotteen saa, niin Suomen strategian mukaanhan rokotetta tarjotaan kaikille, jotka sen haluavat ottaa. Mutta se on kaikille täysin vapaaehtoinen, eli kenenkään, ei myöskään terveydenhuollon ammattilaisten, ei sitä tarvitse ottaa, jos eivät halua. Ja tällä hetkellä lapsia ei vielä rokoteta, koska niin kuin oli tuossa aikaisemmin puhetta, niin näitä rokotteita ei ole vielä tutkittu tarpeeksi lapsilla. Nämä tutkimukset on käynnissä ja toivon mukaan sitten jo loppuvuodesta vaikka niin rokotetaan myös lapsia. Mutta sitten on tämä tärkeä asia ymmärtää, että näitä rokotteita nyt tehdään siellä tehtaissa niin paljon kuin vaan ehditään, mutta ne tulee vähitellen. Koko maailmaan ja vähitellen myös Suomeen. Ja siksi nämä rokotukset etenee vaiheittain. Valtioneuvosto on meillä päättänyt tämän Suomen rokotusstrategian, ja siinä on määrätty, että tämä rokotusjärjestyksen alkuvaihe, missä me nyt vielä mennään, niin se määräytyy lääketieteellisen riskiarvion perusteella.
kunnat on sitten ne, jotka vastaa varsinaisesti rokotuksista, ja kunnat eri tavalla sitten tiedottaa omille kuntalaisille, kun koronarokotetta on saatavilla jollekin tietylle ryhmälle. Jos on epäselvää, kuuluuko johonkin tämmöiseen riskiryhmään, niin asiaa kannattaa tiedustella sieltä omasta kunnasta, terveyskeskuksesta tai hoitavalta lääkäriltä. Niin kuin oli tuosta Pellosta puhe, niin aika monilla kunnilla on nyt semmoinen neuvontapuhelin, josta nimenomaan voi tiedustella näitä asioita. Mutta Suomen strategia on siis ollut, että nimenomaan mennään niin kuin lääketieteelliset asiat edellä tähän rokotusjärjestykseen, ja tämän rokotusjärjestyksen tavoitteena on selkeästi vähentää vakavia tautitapauksia, ennenaikaisia kuolemia ja elinvuosien menetystä sekä ylläpitää terveydenhuollon kantokykyä, koska nämä kaksi molemmat asiat on hyvin tärkeitä sille, että me pärjätään, sekä se, että me olisi mahdollisimman vähän niitä, jotka sairastuu, ja sitten kuitenkin, että meillä on ammattilaisia hoitamaan niitä, jotka kuitenkin sairastuu. Ja sen takia on tehty tämä tietty järjestys. Se on tässä alla nyt hieman yksinkertaistettuna, mutta niin kuin koko ajan pitää siellä taustalla mielessä, että mikä on tämä tavoite. Et nimenomaan tässä halutaan niin kuin näitä asioita vähentää. Tässä on tämä koronapotilaita hoitava terveydenhuollon henkilöstö, se menee tuohon kantokykyyn. Ja sitten on mietitty just näitä, että kenellä on suurin riski. Ja niin kuin Maijakin jo kertoi, niin ikä on se kaikista isoin riski, ja se nousee sieltä erityisesti niin kuin yli 70-vuotiailla on merkittävä riski, ja niin kuin Maija tuossa näytti, yli 80-vuotiaista jopa 31% menehtyy, mikä on erittäin korkea prosentti. Siksi on päätetty siis, että rokotetaan ensin yli 70-vuotiaat, koska niillä on kaikilla isompi riski kuin kenelläkään näistä niin kuin riskiryhmistä kuuluvista, jos nyt hieman yksinkertaistetaan. Sitten sen jälkeen tulee nämä riskiryhmät. Ja siinä on kaksi eri riskiryhmää. Ja ne, joilla on niin kuin erittäin voimakkaasti altistava sairaus, ja sitten ne, joilla on altistava sairaus. Ja tämä jako on tehty ihan sen perusteella, että on katsottu tilastoja niistä henkilöistä, jotka on Suomessa sairastanut koronan tähän mennessä, ja et mikä on ollut heillä riski joutua sairaalaan tai riski kuolla, kun on ollut joku tietty taustasairaus. Ja sen perusteella ne on laitettu kahteen eri ryhmään. Voin ottaa esimerkki, oli puhetta aikaisemmin tuosta diabeteksestä, ja moni on ihmetellyt sitä, että tablettihoitoinen diabetes 2 on siellä ensimmäisessä riskiryhmässä ja ykköstyypin diabetes 2-ryhmässä. Se johtuu ihan siitä, että Suomessa niin kakkostyypin diabetikoilla kaiken kaikkiaan on ollut noin 3-kertainen riski joutua sairaalahoitoon ja noin 4-kertainen riski kuolla verrattuna samanikäisiin, jotka eivät sairasta diabetesta. Kun taas sitten ykköstyypin diabeteksella, niin heillä on ollut noin 2-kertainen riski joutua sairaalaan, ja näistä Suomessa on tähän mennessä, kun tämä tehtiin tämä jako, niin oli 238 ykköstyypin diabeetikkoa sairastunut, ja kukaan heistä ei ollut kuollut. Eli se ero on siinä, että toisessa ryhmässä 4-kertainen riski kuolla ja toisessa ei. Toisessa 3-kertainen riski joutuu sairaalaan, toisessa 2-kertainen riski joutuu sairaalaan. Ja sen takia nämä on niin kuin laitettu tiettyyn järjestykseen. No niin, tässä on sitten tätä suunnitelmaa, että miten nämä nyt etenee. Ja ehkä tästä, jos lyhyesti sanon, niin on niin kuin, sanoisin kuitenkin niin, että Suomessa nämä rokotukset etenee hyvin. Nyt me mennään siinä, että me rokotetaan ikääntyneitä, ja sitten me ollaan aika paljon rokotettu ykkösriskiryhmää. Voi tuntua, että kovin hitaasti etenee, mutta pikkuhiljaa, kun me päästään eteenpäin ja me ikään kuin ollaan niin kuin rokotettu vaikka näitä riskiryhmiä, niin meillä ei ole enää yhtä paljon niissä niin kuin eri ikäryhmissä ihmisiä jäljellä, niin tämä menee koko ajan nopeampaa ja nopeampaa. Me myös saadaan koko ajan, kun nyt katsotaan eteenpäin, niin enemmän ja enemmän rokotteita Suomeen. Eli tämä vauhti tulee kiihtymään, ja kohta me nähdään, että niin kuin me hyvin nopeasti päästään eteenpäin tässä muussa aikuisväestössä. Mä sanoisin kanssa, että ehkä mäkin olisin, niin kuin Mikakin tuossa sanoi, niin mäkin olisin vähän optimistisempi täällä
muu aikuisväestö kohdassa. Että kyllä mäkin ajattelen, että kyllä me siinä niin kuin kesäkuun aikana varmaan saadaan niin, että kaikki aikuiset, jotka haluavat, niin ovat saaneet yhden rokotuksen. Tämä riippuu ihan vaan siitä, kuinka paljon me saadaan näitä rokotteita. Että kaikki me annetaan, jotka saadaan. Mutta nyt tällä hetkellä meillä on aika optimistinen kuva johtuen eniten siitä, että Pfizerin rokotetta on tullut tosi paljon. Ihan nopeasti näytän muutaman käyrän ja sitten siirrytään kysymyksiin. Tässä näkyy, että meillä on noista yli 80-vuotiaista on jo tosi iso osa rokotettu ja muistakin ikäryhmistä. Tässä näkee sitten, että ne on nyt tällä hetkellä eniten on rokotettu tietysti juuri näitä ikääntyneitä, mutta jonkin verran jo muitakin ikäryhmiä. Sitten kun tämmöinen maailman vertailu, niin tässä on kyllä ilahduttavaa nähdä, että Suomi on siis täällä tämä punainen, eli meidän edellä on oikeastaan vaan nämä, mistä on ollut paljon puhetta, Israel, Iso-Britannia, USA ja sitten kun mietitään Euroopan maita, niin tässä on vaan Serbia ja Unkari meidän edellä. Et me ollaan niin kuin EU-alueella erittäin hyvällä tasolla. Koko EU:n keskiarvo on täällä ja koko maailman keskiarvo on täällä. Eli meillä kuitenkin jo mekä 11% väestöstä on rokotettu. Ja nyt kun sitten saadaan koko ajan tosi paljon enemmän rokotteita, niin uskon, että just siinä keskikesällä niin kaikki halukkaat ovat saaneet yhden annoksen ja sitten nämä meidän kaikista herkimmät ovat saaneet jo kaksi annosta siinä vaiheessa. Ja se on kyllä semmoinen, mitä mä odotan sitä hetkeä kovasti. Kiitoksia. Kiitos Emma oikein informatiivisesta ja erittäin kannustavasta puheenvuorosta. Paljon tuli taas vastauksia kysymyksiin, mitä omassakin päässä tässä liikkuu. Me ollaan nyt tosiaan valitettavasti yliajalla, mutta mun mielestä aiheet on nyt niin tärkeitä ja antavat tosiaan vastauksia monia askarruttaviin kysymyksiin, että me jatketaan nyt yliajalla, koska meillä on nyt tosiaan täällä parhaat asiantuntijat Maija Kaupanen ja sitten meillä on lisäksi THL:n erikoistutkija Petteri Hovi myös paikalla. Hän on perehtynyt erityisesti turvallisuusseurantaan, niin mä nyt mennään yliajalle sitten, että päästään vähän kuulemaan tästä AstraZeneca-tilanteesta ja tästä trombiasiasta, että miltä se näyttää nyt niin kuin suomalaisten asiantuntijoiden näkökulmasta. Haluatko Petteri vaikka mennä tonne ja tuutko Maija kanssa sitten kuitenkin tänne, niin haluatko Maija esittää nyt lioja vai? Mä voin myös vastata kysymyksiin, ei se ole putkella. Niin tai ehkä, jos ehkä kertoisit siis siitä tilanteesta. Joo, eli siis tosiaan AstraZenecan rokotteesta raportoitiin, Itävalta raportoi tuossa viime perjantaina, viime torstaina Itävalta raportoi, että heillä olisi tällaisia epätyypillisiä verenhyytymätapauksia tällä AstraZenecan rokotteella. Ja siitä sitten niin he lähtivät nostamaan tätä tilannetta esille ja asettivat yhden rokote-erän karanteeniin. Mutta mä näyttelin teille muutaman dian tästä. Tämä on nyt se, mitä mä haluan näyttää. Tuossa on vielä tuo kuva sitä, että rokotteista on aina, ei me ketään rokoteta huvin vuoksi. Me rokotetaan siksi, että me estetään tautia, me estetään tappavaa tautia. Ja nyt jos täällä on nimenomaan riskiryhmäläisiä kuulolla, niin ihan aion oikeasti, että kun mullekin välillä tulee kyselyitä asti, että kun minulla on näitä perussairauksia, että uskaltaako me ottaa rokotetta, niin juuri sinun kannattaa ottaa rokote eikä tautia. Minä olen vielä ehkä siinä, että minä voisin olla vähän toisessa rivissä, mutta minä olen rokotettu tehohoitolääkärityöni vuoksi jo tammikuussa kakkosrokotteen, että siitä todistetusti jää henkiin. AstraZenecan rokotteen käyttöä. AstraZeneca itse sanoo 17 miljoonaa rokoteannosta Euroopan yhteisunionin ja UK:n alueella. Ja täsmää aika hyvin näihin numeroihin. Ja huomiota vaan se, että Iso-Britannia 11 miljoonaa rokotettua, he eivät vahvista, että tällainen signaali olisi olemassa.
Ja nyt sitten mun täytyy muistuttaa, että tässä nyt kun tässä on nyt mä oon nostanut nämä esille, mitä tästä on niin kuin julkisuudessa ilmoitettu, nämä maiden viranomaiset. Ja kannattaa muistaa, että niin traagisia kuin tässä myös tapauksia on, niin todellisuudessa myös nuorilla ihmisillä esiintyy verisuonitukostapauksia ihan normaalisti. Ja tässä itse asiassa Petteri on nimenomaan tässä Suomen tilastoissa sitä katsomassa, että meillä niin kuin väestötasolla, että minkä verran näitä on. Et esimerkiksi näistä joistain tilastoista kun katsottiin, niin 20-29-vuotiailla suomalaisilla esiintyy noin vähän yli 250 aivoverenkiertotapahtumaa joka vuosi. Eli tietyllä tavalla, että se on hyvin harvinaista ja harva kohtaa sitä. Mä olen tehohoitolääkärinä joutunut tietysti näkemään niitä, kun osa tulee sinnekin hoitoon, mutta mä ymmärrän, että väestö ei. Ja sitten myöskin tällaisessa tapauksessa, kun rokotteesta on herätetty tämmöinen epäilys, niin se tarkoittaa sitä, että asiaa lähdetään tutkimaan. Ja nyt me ollaan siinä tilanteessa, että asiaa tutkitaan. Ja tässä nyt sitten Euroopan unionin alueella on tässä nyt sitten 5 miljoonaa rokotettua, lähemmäs 30 ilmoitettua tapausta. Ja se on nyt johtanut siihen, että asiaa tutkitaan. Ja tässä kun me puhumme ja pidetään tätä seminaaria, niin EMAn lääketurvakomitea istuu. Ja tuossa odotellessani käyn sähköpostikirjeen vaihtoa meidän Suomen edustajan kanssa sinne kokoukseen. Ja tänään on, hetkinen, se oli kello 15 Keski-Euroopan aikaa, eli kello 16 Suomen aikaa EMAlla on tiedotustilaisuus, tai ainakin tiistainen tilaisuus striimattiin nettiin, että eiköhän tämäkin ilmesty nettiin sitten, että sitä voi katsoa. Ja itse asiassa tiistain tilaisuus tuli suorastaan Yle Areenalta, eli tätä voivat sitten englannin kielen taitoiset katsoa ihan vapaasti. Ja tässä tosiaan maanantaina Euroopan lääkevirasto otti selkeästi kannan, että tästä rokotteesta saatavat hyödyt ylittävät siitä mahdollisesti aiheutuvat haittavaikutukset ja että rokottamista voidaan jatkaa. Iso-Britannian lääkeviranomainen myöskin, siellä on siis käytetty 11 miljoonaa annosta tätä rokotetta ja heillä on myöskin näkemys siitä, että tämä syy-yhteys ei ole mitenkään osoitettu ja he eivät ole sellaista havainneet ja että he jatkavat rokottamistaan. Eli tämän tyyppisiä tässä nyt on ollut. Suomen tilanne. Fimeaan ei oltu ilmoitettu viime torstaihin mennessä yhtään tapausta. No sitten kun asia tuli julkisuuteen, niin meillekin on tietenkin tullut, koska erityyppiset verisuonitukokset ovat väestössä esiintyviä tapauksia ja sen takia niitä on meille tullut. Alun perin ilmoituksia oli 9, mutta nyt tämänhetkinen luku taitaa olla 8, koska siellä on ilmennyt, että meille on ilmoitettu, että minulla epäillään laskimoen veritulppaa, ultraääntä ei ole tehty, no sitten ultraääni on tehty ja sitä tulppaa ei ole todettu. Eli tämän tyyppisiä ilmoituksia on ja meillä on nyt myöskin ilmoituksia, joissa on vasta epäily. Eli lisätietoja odotetaan ja katsotaan, että tässä nyt nämä Suomen lukumäärät vielä voi niin kuin tästä jopa pienentyä, mutta olettaisin, että koska asia on näin paljon esillä ja väestössä esiintyy näitä tukoksia, niin ilmoituksia tulee joka tapauksessa lisää. Mutta sitten mennäänkin tähän PETen työsarkaan, eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksella on pääsy väestötasoisiin rekistereihin. Eli kun sä sairastat verisuonitukoksen, niin siinä tapauksessa kaikkihan käyvät jossakin sairaanhoidon toimipisteessä hoidattamassa itseänsä, ja niistä rekisteröityy käynnit meidän tietojärjestelmiin, josta sitten tällä datalouhinnalla ja rekistereitä yhdistämällä on pystytty katsomaan muun muassa sitä, että minkälainen riski AstraZenecan rokotetta saaneilla on saada erityyppisiä verisuonitukoksia sen rokotteen jälkeen. Ja tulokset on vielä alustavia, että lopullisia ei vielä ole, koska asioita säädetään vielä. Mutta alustavan tiedon mukaan nimenomaan syvät laskimotukokset ja keuhkoveritulpat eivät osoita kohonnutta riskiä ja sitten muita verisuonitukoksia, joita tässä niin kuin on esitetty näissä muissakin maissa, niin niissä niin kuin asiat on työn alla ja niistä kyllä tulee tietoa sitten, kun niitä on ja ne niin kuin THL sitten antaa ulos. Ja se, minkä sanoisin, niin useat EU-maat ovat keskeyttäneet rokottamisen AstraZenecan rokotteella. Ja tosiaan perusteet ovat sitä, että 5 miljoonaa rokotettua ja 30 ilmoitettua haittaa. Toki osa niistä on hyvinkin dramaattisia tapauksia, mutta riippumatta siitä, niin väestötasolla sellaista esiintyy. Ja
sen vuoksi asia tietysti tutkitaan ja siinä vaiheessa, kun asiat selkiävät, niin asiasta tiedotetaan. Ja tämä nyt sitten, eli niin kuin mä laitoin, niin tässä oli nyt tiistaina tämä tiedotustilaisuus ja ehkä tässä nyt voisit sanoa ääneen, tätä EMA ei tiedotteisiinsa isosti laittanut, mutta tätä selvitetään Pfizerin ja Modernankin rokotteen suhteen, että mutta mitkä tulokset sitten tulee olemaan on toinen juttu, mutta niin kuin lähtökohtaisesti selvitykset on laajennettu ja tänään todennäköisesti tulee tietoa siitä, että mitä se Euroopan lääkevirasto suosittaa ja sitten myöskin sitä, että mitkä sitten ovat toimenpiteet joko Euroopan unionin tasolla tai sitten Suomen tasolla. Kiitos Maija tosi paljon. Saimme nyt vastauksia tärkeään kysymykseen. Mites Petteri, turvallisuusseurantaan perehtynyt tutkija, niin miten sä näet tämän hetken tilanteen liittyen haittoihin ja ylipäänsä, että miten haluaisit mitä haluaisit kuulijoille kertoa omasta näkökulmastasi? No joo, mä voin kertoa sen, mitä tiedän. Eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitos THL on osallistunut tähän seurantaan, mitä tapahtuu lääkkeen myyntiluvan saamisen jälkeen. Ja tähän on tosiaan käytettävissä Suomessa erinomaiset työvälineet. Meillä on paitsi erinomaiset sairaalan tietojärjestelmät, joilla pystytään suoltamaan tietoja lähes online-diagnooseista tänne THL, niin täällä on myös erinomainen tiimi ihmisiä, niin kuin lähtien IT-henkilöstä, jotka saa niistä niin kuin aikaiseksi taulukkoa ja kuvamateriaalia erittäin nopeasti, vaikka kyseessä on niin kuin valtavat aineistot. Ja tiimin kanssa olemme tehneet tosiaan paljon töitä, mistä on lukenut lehdissä, ja niissä on selvitetty näitä laskimotukosten esiintyvyyttä yleensä ja sitten laskimotukosten nimenomaan syvien laskimotukosten ja keuhkotulppien esiintyvyyttä. Ja niissähän tilanne oli se, että näitä ei tule AstraZeneca-rokotteen jälkeen yhtään enempää kuin mitä on oletettavaa. Ja sen tuloksen tarkempi selvitys on toki vielä sekin käynnissä ja sekin on alustalla tulo, mutta kyllä se siltä nyt näyttää. Ja huolta kaikenlaisista sellaisista vielä harvinaisemmista laskimotukoksista, jotka on väestössä erittäin harvinaisia. Näissä taas on epäselvää, että kuinka yleisiä ne väestössä kuuluisi olla. Ja tähän me ollaan sitten pystytty osallistumaan siten, että me ollaan nyt laskettu näitä hyvin harvinaisten tilanteiden esiintyvyyksiä ja ollaan lähettämässä tai ollaanko jo lähetetty sinne EMAn kokoukseen myöskin sitten tiedoksi näitä tietoja ja näihin sitten voidaan verrata niitä, mitä muissa maissa on sattunut näitä tällaisia vakavia tilanteita ja se on jo havaittu, että sellaisia ei Suomessa ole rokotteen jälkeen ollut. Meillä on annettu vasta esimerkiksi AstraZenecaa 140 000 ehkä nyt enemmän, mutta kuitenkin niin ne on niin harvinaisia tilanteet, että tällä rokotemäärällä niin meillä ei tosiaan ole vielä näkyvissä yhtäkään edes sellaista tapausta, joka tulisi niin kuin Maija sanoi, että tämä tulee tavallaan sattumaan tai osuu tähän, niin edes sattumalta ei ole tällaisia osumia. Nyt tosiaan odotetaan, mitä EMA sanoo ja mennään sen mukaisesti, mutta kaikkia näitä rokotteita me saadaan rokoterekisteristä, yhdistetään muihin rekistereihin ja pysytään ajan hermolla todella hyvin, että jos on sellaisia haittoja, jotka tosiaan tulee näkyviin näissä lääkäreiden diagnoosikoodeissa, niin saadaan ne laskettua ja raportoitua niin tavattavan nopeasti, että tätä me jatketaan edelleenkin. Joo, kiitos todella paljon Maija ja Petteri. Maalitukijalle mielestäni aika hyvin osasitte tätäkin taas selittää ja varmasti annoitte vastauksia kysymyksiin. Tosiaan me ollaan nyt 15 minuuttia menty yli ajan ja olen tosi pahoillani, että me ei ole ehditty yhtään nyt käymään niitä kysymyksiä läpi, mitä mahdollisesti olette esittänyt sinne chattiin. Mutta niin kuin alussa sanoinkin, niin me pyrittiin rakentamaan kaikki puheenvuorot sillä tavalla, että pystyttäisiin vastaamaan mahdollisimman paljon jo niissä puheenvuoroissa mahdollisiin kysymyksiin. Ja
Tosiaan itse olen ainakin erittäin valaistunut näiden puheenvuorojen jälkeen ja uskon ja toivon, että myös te kuulijat olette saaneet paljon vastauksia mieltä askarruttaviin kysymyksiin. Ja itsellä tuli ainakin, mä haluan kiittää tosiaan kaikkia meidän webinaarin puhujia äärettömän hyvistä puheenvuoroista ja sellaisista, kun toivoin, että maallikkokielellä puhutte, niin todella, todella onnistuitte hyvin. Itselle tuli ihan hirvittävän hyvä fiilis kyllä nyt niin kuin tämän webinaarin jälkeen, että kun aiheena tosiaan oli kohti turvallista arkea, niin kyllä tässä niin kuin itsellä tuli aina semmoinen toivon tunne nyt sitten sydämeen, että oikeasti ollaan menossa nyt kohti parempaa arkea. Ja toisaalta vähän en tiedä, onko enää semmoista normaalia, että varmaan vähän erilainen normaali arki sitten koittaa, mutta tosiaan sitä kohti mennään. Mutta tässä vaiheessa mä kiitän tosiaan puhujien lisäksi kaikkia teitä kuulijoita siellä kotona ja kerron vielä, että tästä tosiaan tallenne on katsottavissa tämän saman linkin takaa 1.4. asti ja 26.3. julkaistaan THL YouTube-kanavassa sitten tekstitetty, suomeksi ja ruotsiksi tekstitetty tallenne. Lisäksi THL:n sivuille tulee nämä diat erikseen ja pahoittelen, että siellä oli pikkasen diat mennyt sotkuun osittain, niin sinne tulee sitten selkeät diat. Mutta kiitos, lämmin kiitos kaikille osallistujille ja toivotan oikein hyvää ja toivorikasta kevättä kaikille. Moi moi!